Tuliko tämä esille, tämä Mindridersin? Joo, se näkyy nyt just oikein. Hyvä. Hei, kiitos tuhannesti kutsusta. Tämä on mulle tosi jännää. Mä oon itse opiskellut Enneagrammia reilu 10 vuotta, kun kävin Marika Borin Life Coach-koulutuksen ja sitten mä kävin Viivi Pentikäisen Enneagrammiohjaajakoulutuksen ja sitten me päästiin uudestaan mukaan Marikan Enneagrammikoulutukseen ja oli aivan huikeaa käydä niin 2 huippuammattilaisen opastamana 2 kertaa ja tuli kyllä tarpeeseen. Ja lisäksi mä oon opiskellut ihan hurjat määrät tässä niin kuin molempien opastuksella ja itselläni on 35 vuoden kokemus ratsastuksen opettajana ammatikseni opettanut ja saanut sitä kautta sitten tätä Enneagrammia mukaan tähän ratsastukseen. Ja mulla oli nyt tällainen visio, että ihan ensimmäiseksi haluan käydä näistä niin kuin terveyden tasoista ja tätä tunneasteikkoa kertauksena, koska sillä on niin järkyttävän valtavan iso merkitys siitä, että mitä puolia meissä tulee aina tyypeittäin esille. Ja myöskin ratsastuksessa se heijastuu ihan mielettömän paljon. Ja mä en tiedä, todennäköisesti kaikille tämä on jollain tavalla tuttu. Uskon kuitenkin, että tämä kertaus on loistavaa. Ja haluan näistä tuoda esille tämän, että kun me ollaan terveellä tasolla, 1-3 tasoon, niin siellä tulee ne positiiviset eteenpäin vievät tunteet. Ja on sellainen tunne, että minä itse johdan minun elämääni. Ja silloin kun voidaan oikein parhaalla mahdollisella tavalla, mihin me kaikki toivotaan ja tähdätään, niin meillä on ilo, riemua, vapautta, rakkautta, arvostusta, kiitollisuutta, intohimoa ja inspiraatiota elämässä. Ja sitten tässä tasossa tapahtuu sellaista tietoista luomista. Kakkostasolla on myöskin tätä innostusta, onnellisuutta, innokkuutta, uskoa, edelleen myönteistä odotusta ja varmuutta. Ja tällä tasolla tapahtuu aktiivista etenemistä. Ja 3. tasolla löytyy edelleen optimismia, itseluottamusta, toiveikkuutta, on semmoinen lohdullinen olo ja edelleen löytyy hyvää luottamusta elämään. Ja on semmoinen oletus hyvästä. No keskivertotaso, mitä koen itse, että aika moni ihminen tällä hetkellä elää, johtuen osittain varmaan poliittisesta maailmantilanteesta ja sitten koronasta ja kaikesta, mitä täällä nyt on tapahtunut, niin eletään hyvin semmoisissa ristiriitaisissa tunteissa ja on vähän semmoinen olo, että kunhan ne muut toimii, niin kyllä mä sitten pysyn nahoissani. Tässä 4. tasolla, tämä on ehkä varmaan semmoinen yleisin taso monilla ihmisillä, niin on sellaista, että on vielä niin kuin tyytyväisyyttä ja kaikki on ihan ok, mutta saattaa olla vähän semmoista pientä tylsistymistä ja ei voisi vähempää kiinnostaa ja ihan sama ja pessimismiä alkaa tulla vähän semmoista niin kuin asennetta ja mielipiteitä asioihin. Ja just tämä ajatus siitä, että kunhan muut ympärillä ne käyttäytyvät, niin kyllä minäkin sitten voin yrittää. No sitten alkaa tulla jo vähän turhautumista, ärsintymistä, kärsimättömyyttä, ylikuormitusta, stressiä, pettymystä, hämmennystä. Ja tällä 5. tasolla alkaa tulla reaktiivisuutta. Ja tämän asian kanssa mä ratsastuksen opettajana olen paljon tekemisissä, koska hevosten kanssa ja eläinten kanssa yleensä kun toimitaan, niin se vaatii meiltä ihan hirmu neutraalin mielen. Ja mä oon itse ollut tosi temperamenttinen niin kuin lapsesta saakka, ja hevoset on kyllä palattanut mut niin kuin pinnalle, että vaikka mä olisin täällä 5., 6. tai jopa alemmilla tasoilla, niin on niin kuin joutunut tekemään tosi paljon töitä itsensä kanssa, että olisi niin kuin siitä huolimatta pystynyt olematta reaktiivinen. Ja en ole aina sitä todellakaan osannut olla, enkä varmasti osaa vieläkään, jos niin kuin terveyden tasot ei ole kunnossa. 6. tasolla alkaa tulla sellaista epäilyä, uskon puutetta, huolestumista, epävarmuutta. Ja itsekin olen huomannut, että tässä tasossa alkaa syyttää ja syyttelee itseään. Ja oma sisäinen puhe alkaa olla tosi negatiivista. Ja sitten myöskin syyttää ja syyllistää muita ihmisiä. Tulee semmoista vahvaa paheksuntaa, että jos ei ääneen sano, niin ainakin pään sisällä ajattelee niin kuin negatiivisesti monista asioista. Ja tässä alkaa sitten tulla jo semmoista niin kuin manipulointia. No sitten kun mennään ihan tänne epäterveelle tasolle, jolloin life coach
taidoista ei enää ole välttämättä apua ja kannattaisikin sitten hakea jo ihan hoitoa ammattilaiselta, psykologilta tai psykiatrilta. Eli tämmöinen epäterve taso, missä on nimenomaan negatiiviset ja poispäin vievät tunteet ja olosuhteet. Tulee tämmöinen luovuttanut olo, lannistunut olo, tulee suuttumista ja loukkaannutaan todella herkästi kaikista sanomisista ja siinä lähtee semmoinen kielteisyyden kierre liikkeelle. Tulee tämmöistä koston tunnetta, raivoa, vihaa, katkeruutta, kateutta, puutteen tuntua ja kielteisyyden kierre vaan pahenee. Ja ysitasolla sitten oikeastaan ihminen saattaa jo niin kuin lamaantua, että tulee semmoista tosi vahvaa epävarmuutta, syyllisyyttä, arvottomuutta, itsensä syyttelyä, pelkoa, surua, masennusta, epätoivoa, voimattomuutta ja yksinäisyyttä. Ja silloin ollaan jo niin kuin masennuksen tasolla. Ja pahimmassa tapauksessa tämä voi johtaa itsetuhoisiinkin ajatuksiin. Ja mä halusin tämän tuoda itse sen takia esille, kun seiskoilla, itse on 7, niin meillä on aika vahva tämä niin kuin skaala. Et mä oon huomannut, että se voi hyppiä 1–9 niin kuin ainakin lapsena niin hyvinkin herkästi. Ja kun mä luin tätä Rick Hudsonin ja mikä tämä kirja Enneagrammista, ja siellä on ne ihmisen niin kuin terveyden tasot eri enneagrammityypeissä, niin siellä tuli selkeästi ilmi, että 7 haaste on sairaalatasolla kaksisuuntainen mielialahäiriö, että voi lopuksi sairastua siihen. Ja mä oon tämän koko skaalan käynyt sitten elämässäni läpi ja koen, että 10 vuotta sitten mut pelasti Marika Borin koulutukset ja enneagrammin ymmärrys ja nimenomaan tämä terveyden tasot ja tunneasteikon oppiminen. Ja se tarkoittaa sitä, että nyt jos mä huomaan, että mun niin kuin terveyden taso alkaa mennä tuonne 4–5 tasolle, mä tunnistan itsessäni ne piirteet, niin silloin mä tiedän, että nyt Suski, stop, töpseli pois seinästä, mieti mitä teet tällä hetkellä liikaa elämässä, mitä teet tällä hetkellä liian vähän ja mitä kannattaa nyt lähteä muuttaa. Ja mä oon nykyään aika niin kuin nopea reagoimaan näissä asioissa, koska mä oon joutunut 2 kertaa suljetulle osastolle ja ollut todella tuolla niin kuin hyvin maanisena, joka on sitten pomppinut ihan siinä manian ja tämän niin kuin masennuksen välillä. Ja nyt mä oon ollut jo useita vuosia terve ilman lääkitystä ja enneagrammin kiitos siitä, plus nämä muut asiat, mitä on niin kuin oppinut itsensä hoitamisesta ja huolehtimisesta ja siitä, että niin kuin liian kova duuni ja stressi, mihin se voi johtaa, että kuinka ihminen siitä voi sairastua. Niin toivon, että niin kuin tätä ei enää tulisi tapahtumaan, että ainakin mulla on nyt niin kuin tieto ja mulla on jotenkin sellainen tunne, että omalta osalta jotenkin, että sit se on jo vähän niin kuin valinta, että annanko mun elämän vielä lipsua siihen malliin. Eli tämä hälytysmerkki, että jos alkaa tulla sellainen tunne, että on niin kuin vahvaa välinpitämättömyyttä ja semmoista ihan sama asennetta, tai se syyttäminen ja syyllistäminen alkaa niin kuin ajattelemaan muista ihmisistä niin kuin negatiivisia ajatuksia, niin ne on mulle semmoisia vahvoja hälytysmerkkejä, että nyt kannattaa lähteä muuttaa sitä omaa ajattelua. Ja sitten mä niin kuin joka aamu teen tosi paljon töitä, että jos mä huomaan, että mä oon oikeasti vähän väsynyt ja vähän negatiivinen, niin ennen kuin mä nousen edes sängystä ylös, niin mä jumppaan mun mielen positiiviseksi. Mä hymyilen, mä hengitän. Mä alan miettiä hyviä asioita ja sitten mä vasta aloitan mun päivän, kun mä oon saanut sen niin kuin pääkopan hyvälle fiilikselle. Tällä hetkellä mä elän aika jänniä aikoja. Mä oon muuttunut Lahdesta tänne niin kuin Vantaalle asumaan ja sitten mulla on tapahtunut aika jänniä asioita asuntojen kanssa ja näen, että aiemmin mä olisin voinut viettää paljon unettomia öitä ja stressata niin kuin tilanteita ja asioita, niin mä oon hirveän ylpeä itsestäni, että mä oon jotenkin oppinut laittaa niin kuin ne negatiiviset ajatukset niin kuin taka-alalle ja jotenkin oppinut luottaa siihen, että kaikki järjestyy ja kunhan mä niin kuin huolehdin näistä elämäni perusasioista, niin kaikki tulee menemään hyvin. Ja sitten otetaan asiat sellaisena vastaan, mitä ne tulee. Tässä on vielä tällainen niin kuin tästä samasta, no mitä äsken käytiin läpi, mutta vähän eri tavalla kuvattuna. No sitten toinen asia, minkä on mua opettanut hurjan paljon, ollut nämä vaistotyypit. Et kun meillä on nämä
3 vaistotyyppiä, että on itsesuojeluvaistotyyppi, sitten on vetovoimavaistotyyppi ja sosiaalinen vaisto. Ja meillä kaikilla on nämä kaikki vaistotyyppiä, ja me tarvitaan näitä kaikkia vaistotyyppejä. Ja sitten näiden vaistojen tehtävähän on pitää niin kuin huolta siitä, että me ylipäätään selvitään, eli tämmöinen eloonjäämistehtävä. Ja tämä itsesuojeluvaisto on niin kuin meillä kaikista vanhin vaistotyyppi, että ilman sitä me ei oltaisi edes hengissä. Ja tämä pitää huolen siitä, että me pysytään hengissä, eli että me syödään ja me nukutaan, ja että meillä on niin kuin rakkautta, että tämä on vaistoista vanhin, ja just se, että on niin kuin nimenomaan sitä, niin kuin katto pään päällä. Ja sitten vetovoimavaisto on toisiksi vanhin vaistotyyppi, ja tämä pitää huolta siitä, että me pariudutaan, lisäännytään, ja nimenomaan, että ikään kuin suku jatkuu. Ja ihminen ei voi hyvin, jos ihminen ei saa rakkautta elämässään. No sitten on tämä sosiaalinen vaistotyyppi, joka on tyypeistä kaikista nuorin, niin sosiaalinen vaistotyyppi pitää huolta siitä, että me huolehditaan perheestä, yhteisöstä ja toisistamme. Ja kun mulla on mä en tiedä mistä se johtuu, mutta itsellä mä oon ollut 6-vuotias, kun mun vanhemmat on perustanut Ponihakan ratsastuskoulun. Ja mä olen elänyt huikean sosiaalista elämää lapsena. Siellä on ollut satoja nuoria, ja mun äiti perusti sen ratsastuskoulun sillä ajatuksella, että hän, kun pojilla oli jalkapallohalleja ja jäähallia ja paljon harrastuksia, niin tytöille ei ollut mitään harrastuksia. Mun äiti visioi, että kun hän oli toi sosionomi koulutukseltaan, että hän haluaa lapsille suoda tytöille oman harrastuspaikan. Ja tämä paikka on Hakunilassa Vantaalla, ja täällä oli aika paljon sellaista alkoholismia perheissä ja sellaista, että lapsia jätettiin aika paljon heitteille. Ja mun äiti otti aika usein tämmöisiä, että kun se vei välillä niitä lapsia kotiin, kun ei niitä tultukaan hakemaan, ja sitten kun se pääsi sinne kotiin ja huomasi, että ne on ihan kännissä ne vanhemmat siellä, niin hän saattoi sanoa niille vanhemmille, että hei, tämä tyttö tulee nyt meille yöksi, että palautetaan sitten huomenna. Ja siihen aikaan ei se sosiaalipuoli ollut vielä niin vahvaa Suomessa, kun tämä on ollut 74-75 vuonna, niin ne nukkui sitten patjalla mun huoneen lattialla nämä lapset, ja niin kuin meistä tuli aina hyviä ystäviä, ja he sai tämmöisen turvallisen paikan, missä harrastaa ja viettää aikaa, ja edelleen tulee todella paljon mun ikäisiltä yli 50-siltä viestiä, että kuinka Ponihaka on pelastanut heidän elämänsä. Ja mä mietin, että mulla on ollut niin valtavan vahva se mun sosiaalinen elämä, että tämä mun sosiaalinen vaistotyyppi on ollut aina kaikista korkeimmalla. No sitten mun äidille ei ollut kauheasti aikaa olla äiti, vaan hän pyöritti sitä ratsastuskoulua ja isä samoin, niin ei meillä ollut sellaista kotikotia, että mä elin siellä tallilla, ja mun itsesuojeluvaisto on ollut aivan nolla, ihan pohjissa, sellaista ei ole ollutkaan. Mä oon syönyt, kun tarpeeksi kova nälkä on ollut, nukkunut, kun on tarpeeksi paljon väsyttänyt, ja laiminlyönyt 100% itteni, että mä vasta sitten 30-vuotiaana, tai silloin lähempänä 40, kun mä jouduin sitten sinne suljetulle osastolle, niin vasta opin oikeasti ymmärtää, että mun on pakko oppia nostaa tämä itsesuojeluvaistotaso samalle tasolle. Ja tätä Marika Borg puhui myöskin näissä koulutuksissaan, että me voidaan kaikista parhaiten silloin, kun meillä on nämä vaistotyypit mahdollisimman samalla tasolla. Ja mä oon nyt tehnyt sitten kovasti töitä tämän itsesuojeluvaiston kanssa, että mä huolehdin syömisestä, terveellisestä syömisestä, liikkumisesta, riittävästä nukkumisesta, ja sitten tavallaan vähän pienentänyt sitä sosiaalista puolta, että mulle oli aina hirveän tärkeää päästä kaikkiin rientoihin mukaan ja olla joka puolella, ja sekin voi kuluttaa ihmisen piippuun, että tekee liikaa sitä, mistä on liian innostunut, tyypillistä seiskoille. Niin toi vetovoimavaisto mulla on aina ollut siinä keskellä, että sen eteen ei ole hirveästi tarvinnut oikein tehdä mitään.
Ja nyt mulla on vähän sellainen tunne, että mä oon saanut niin kuin tasapainotettua itse nämä, mutta tämä oli mulle sellainen todella silmiä avaava ja tärkeä oppi, josta mä tiedän, että moni ihminen niin kuin ehkä saisi apua, kun niin kuin oivaltaisi tämän tai ylipäätään tietäisi näistä. Ja vaistojen epätasapainossa tulee huonoa tämmöistä niin kuin tyyppikäytöstä enneagrammissa. Ja kun ihminen on esimerkiksi henkisesti heikossa hapessa, niin silloin häneltä puuttuu ymmärrys niin kuin näistä vaistoista, ja silloin nämä vaistot ottaa totaalisesti vallan. Ja sitten kun nämä kaikki vaistot pitää kuitenkin saada tyydytettyä, niin tämä tulee kuitenkin niin kuin alitajuisesti. Ja tämähän niin kuin olevina on helppo korjata, että kun tasapainotetaan ja huolehditaan alimmalla oleva taso niin kuin näistä vaistoista paremmaksi ja vähän tasoitetaan sitä ylintä, niin sillä se koko kokonaisuus saadaan sitten niin kuin tasoitettua. Ja mä en tiedä nyt sitten. Joo, mä haluan käydä kuitenkin ehkä tässä vähän syvällisemminkin läpi, kun mä oon nämä joskus tänne oikein tehnyt, niin tästä itsesuojeluvaistosta, että huomio keskittyy fyysiseen ja materiaaliseen hyvinvointiin, kuten ruokaan, lepoon, terveyteen, pukeutumiseen, kotiin, tavaroihin ja taloudelliseen turvallisuuteen. Sitten itsesuojelutyypit ovat kaikissa enneagrammityypeissä hieman konservatiivisempia ja varovaisempia kuin muut vaistotyypit. Ja itsesuojelutyypit kokee olevansa ensisijaisesti itse yksin vastuussa omasta hyvinvoinnista ja selviytymisessä maailmassa. Ja on silleen, että minä olen vastuussa itsestäni. Itsesuojelutyypit haluaa tuntea olonsa turvalliseksi, mukavaksi, ravituksi, levänneeksi ja hyvinvoivaksi voidakseen keskittyä muihin asioihin. Itsesuojelutyypille on tärkeää tuntea, että koti on kaunis, tilillä on tarpeeksi rahaa ja laskut on maksettu. Jääkaapissa on ruokaa ja kaikki käytännön asiat, jotka voi vaikuttaa omaan hyvinvointiin, on hoidettu mahdollisimman hyvin, mukavasti ja turvallisesti. Ja mitä epäterveemmälle tasolle itsesuojeluvaisto menee, sitä neuroottisemmaksi tulee tämä suhtautuminen rahaan, ruokaan, liikuntaan, yksityisyyteen tai turvallisuuteen ja myöskin siihen unen saantiin, että oikein monasti saatetaan katsoa kellosta, että nyt, jos en minä just nyt pääse nukkumaan, niin minä en voi hyvin. Ja sitten terveellä tasolla itsesuojelutarpeet täytetään tasapainoisella tavalla, että syödään, nukutaan, urheillaan ja ne ei ohjaa toimintaa silleen häiritsevällä tavalla, että esimerkiksi millään syömishäiriöinä. Vetovoimavaisto, eli me kaksi. Vetovoimavaisto saa ihmisen ensisijaisesti kiinnittää huomionsa kahdenkeskisiin ihmissuhteisiin ja parin hankintaan sekä parisuhteeseen. Kakkoset vetovoimatyypit ovat kaikissa enneagrammityypeissä intensiivisiä ja saattavat tämän intensiivisen vetovoimaisuutensa ja vahvuutensa takia sekoittua tyyppeihin 4, 6 ja 8. Ja tämä on niin kuin itsekin huomannut, että välillä niin kuin tulee silleen, että ei tämä nyt ole, että joku vaikka sanoo, että joo, että mä oon 8 ja sitten sä alat niin kuin miettiä, että hetkinen, että et sä niin kuin vaikuta 8, niin se voi just johtuukin tästä intensiivisyydestä, joka tuleekin siitä vetovoimavaistotyypistä. Vetovoimavaisto liittyy suoranaisesti seksuaaliseen vetovoimaan ja lisääntymiseen, että varsinkin sitten kun tulee se tikittävä kello, että pitäisi lisääntyä, niin silloin tuo vetovoimavaisto automaattisesti usein naisilla tulee vahvemmin pintaan. Eli vetovoimavaisto liittyy siis suoranaisesti tähän seksuaaliseen vetovoimaan ja lisääntymiseen. Vetovoimavaisto saa ihmisen turvautumaan ensisijaisesti kumppaniinsa, puolisoonsa tai yhteen uskottuun ystävään. Ja turva löytyy läheisistä ihmissuhteista, että aina tämä niin kuin me kaksi yhdessä. Vetovoimatyypit ovat yleensä perusluonteeltaan dynaamisempia, aggressiivisempia, seikkailunhalusempia ja ottavat helpommin riskejä kuin muut vaistovariantit. Ja epäterveenä vetovoimavaisto näkyy joko ongelmina parisuhteessa, kyvyttömyytenä sitoutua tai sitten tarpeena hurmata ja vallottaa
aina uusia ihastuksen kohteita. Ja silloin kun me ollaan niin kuin terveellä tasolla, niin silloin me nähdään nämä haasteet itsessämme. Ja terveellä tasolla vetovoimavaisto saa ihmisen kiinnittämään myönteistä huomiota parisuhteeseensa, rakkauselämäänsä sekä kahden keskeiseen ihmissuhteeseen. No sitten sosiaalinen vaistotyyppi on tämä me yhdessä. Sosiaalinen vaisto saa ihmisen keskittymään laajemmin sosiaalisen yhteisönsä hyvinvointiin. Sosiaaliset tyypit ovat yleensä sosiaalisesti lahjakkaimpia, huomaavaisempia, sosiaalisesti tahdikkaita. Heillä ei ole tarvetta korostaa itseään ryhmän kustannuksella. Sosiaalinen vaisto saa ihmisen hakemaan turvaa yhteisöstä ja toisista ihmisistä. Sosiaalinen vaisto huolehtii siitä, että pidämme huolta lapsistamme ja perheestämme. Sosiaaliset tyypit haluavat tietää, millainen hierarkia omassa ryhmässä vallitsee ja mikä on oma asema ja status osana ryhmää. Sosiaaliset tyypit haluavat tietää ja ymmärtää ryhmän säännöt. He pyrkivät toimimaan ja käyttäytymään yhteisönsä hyväksyttyjen normien mukaisesti. Epäterve sosiaalinen vaisto saattaa saada ihmisen, joka ripustautumaan yhteisöönsä tai perheeseensä liiallisesti. Tai sitten ihminen vetäytyy ryhmästä, mutta tarkkailee jatkuvasti, miten yhteisö reagoi. Ja terveellä tasolla huolehdimme perheestämme, suvustamme ja ystävistämme sekä osaamme olla luontevasti ja vastuullisesti yksilöinä yhteisöissä, esimerkiksi työpaikalla tai sukulaisten kanssa. Joo, ja kun nämä vaistot ja tarpeet palvelee meitä terveesti, niin silloin me syödään, kun meillä on nälkä, haetaan läheisyyttä ja kontaktia silloin, kun se tuntuu hyvälle, ja osallistutaan yhteisön hyväksi silloin, kun sitä tarvitaan, ja koemme, että meillä on siihen aikaa ja halua. Usein paras tapa rauhoittaa dominoiva vaistomme on tasapainottaa sitä huolehtimalla edelleen siitä heikoimmasta vaistostamme terveellä tavalla. Näin otamme oman hyvinvointimme kokonaisvaltaisesti huomioon ja tervehdytämme ja tasapainoitamme automaattisesti myös vaistojamme. No nyt mä oon joutunut tämän Mindriders vaistotyypit ja katse niin miettiä tätä niin kuin hyvin paljon, koska mä oon huomannut, että se vaikuttaa ratsastuksessa ihan älyttömän paljon. Ja myöskin niin kuin eläinten kanssa kun ollaan ja Marikan luennolta ollaan niin kuin käyty näitä läpi. Ja mä oon niin kuin huomannut siinä sen, että miten niin kuin hauskaa, että jopa katse voi kertoa siitä, että mikä vaistotyyppi on kyseessä. No itsesuojelutyyppi, ja nyt täytyy sanoa, että tämähän ei aina pidä täysin paikkaansa, että monilla saattaa olla jopa niin kuin harjaantunut se oma katsekontakti, jolloin se ei silloin tule niin hyvin ilmi. Mutta kuitenkin koen, että tämä kulkee aika hyvin käsi kädessä, ja nyt kun mä oon paljon oppilaiden kanssa näistä puhunut, niin ne on ihan silleen, että ei vitsi, mä just teen tälleen, että kun mä oon ihan itsesuojelutyyppi, niin mä en todellakaan halua katsoa ketään silmiin ja niin kuin da. Eli itsesuojelutyyppi on näistä 3 vaistotyypistä kaikista vetäytyvin. Ja itsesuojelutyypillä on usein tosi välttelevä katse ja vähän jopa semmoinen niin kuin salaavan tuntuinen. No sitten vetovoimatyyppi on kaikista itsevarmin, ja vetovoimatyypillä on kaikista semmoinen intensiivisin katsekontakti, joka voi olla jopa piinaava, varsinkin itsesuojelutyypille. Ja katse voi olla jopa tuijottava, ja se voidaan oikeasti kokea tosi häiritsevänä. Ja musta oli hirveän hauskaa, kun yksi ihminen oli, että ei vitsi, nyt mä tajun, kun mä en kestä, että mun pomo oli sellainen, että se tuijotti niin kuin mua silmiin ihan hulluna. Tämä oli niin kuin joku itsesuojeluvaistotyyppi. Ja musta oli ihan kamalaa, että sitä enemmän mä katsoin alas ja peräännyin, niin sen enemmän se juoksi mun perässä ja tuijotti mun silmiin. Että tavallaan niin kuin mahtava, kun oppii ymmärtää katseen merkityksen ja vaikutuksen, niin oppii myöskin niin kuin ymmärtää, että miksi me toimitaan niin kuin me toimitaan. No sosiaalinen tyyppi on yleensä niin kuin tästä porukasta tunnollisin, ja sosiaalisella tyypillä on usein semmoinen sopiva, pehmeä katsekontakti, ja osaa yleisesti toimia ryhmässä ja ottaa niin kuin kaikki huomioon, ja se katse on usein pehmeä. Ja tämmöinen sopiva katsekontakti on sen 2-3 sekuntia,
ja kannattaa miettiä, millä semmoisella intensiivisyydellä katsoo hevosta tai ihmisiä. Et hevonen hyväksyy parhaiten pehmeän, hyväksyvän katseen. Ja silloin, kun meillä on semmoinen pehmeä, laaja katse, niin hevonen hyväksyy semmoisen ihmisen parhaiten. Ja sitten saman on kokenut myöskin koirissa, että jos koiraa vaikka tuijottaa hirveän intensiivisesti ja kauhean vahvalla katseella, niin jotkut koirat ei tykkää siitä ollenkaan. No sitten tämä perifeerinen katse, eli tämä tämmöinen laaja pehmeä katse, niin tätä katsetta pystyy just harjoittelemaan. Mä oon paljon joutunut ratsastajille teettää näitä erilaisia katseharjoituksia, koska jos hevonen vaikka pelkää jotain kulmaa, niin ratsastajilla on usein taipumus silloin, kun asiasta ei tiedä, alkaa itsekin tuijottaa sitä kulmaa tämmöisellä vetovoimakatseella, semmoinen oikein tuijottava intensiivinen katse. Ja silloin, kun molemmat tuijottaa samalla lailla, niin se on ihan saletti, että se hevonen on ihan niin kuin, että nyt sieltä varmaan tulee joku kauhea tiikeri, joka syö meidät. Ja kun ihminen oppii niin kuin, kääntää katseen pois siitä, mitä se hevonen pelkää, ja ottaa käyttöön tämän pehmeän perifeerisen laajan katseen, niin hetken päästä se hevonen ei edes niin kuin kiinnitä mitään huomiota siihen, mitä se on pelännyt. Ja tämä on nähnyt nyt niin satoja kertoja, että se niin kuin kerta toisensa jälkeen toimii se homma. Et katse kannattaa aina kääntää pois siitä, mitä se hevonen tuijottaa ja pelkää, ja vaan katsoa pehmeästi ja laajasti sinne, minne sitten haluaa päätyä. Ja sitten tässä on myös todettu, että ihmiset ja eläimet kokee tämän pehmeän katseen miellyttävimpänä, ja tämä hyväksyvä katse, niin tällä katsetavalla niin me pystytään myöskin parhaiten pysymään tässä meidän viisaassa etuaivolohkossa. Että se auttaa myös meitäkin pysymään niin kuin poissa sieltä liskoaivoista. Ja hirveän hyviä katseharjoituksia voi tehdä autoa ajaessa. Et silloin kun mä itse ratsastin kilpaa, niin mä oikein niin kuin treenasin sitä, että kun mä ajoin autolla pitkiä matkoja, niin välillä mä niin kuin supistin sen katseen, että mä näin vaan ihan niin kuin tosi suppeasti suoraan eteen. Ja sitten mä niin kuin pehmensin sen katseen, niin että mä näin niin kuin tosi laajasti sen kokonaisuuden. Ja laajaa katsettahan kannattaa iltasella ajaa, kun on paljon hirviä ja peuroja tienvarsilla. Niin nämä on niin kuin tosi hyviä harjoituksia meidän mielelle ja silmälle, että me osataan niin kuin käyttää katsetta erilaisissa tilanteissa ja olla valppaita. Ja ratsastaessa ja hevosen kanssa kun toimii, niin on tosi tärkeää säilyttää koko ajan se katsekontakti ympäristöön, että meidän kannattaa niin kuin nähdä ja havainnoida ihan kaikki, mitä ympärillä tapahtuu. Jokainen varmaan tietää sen verran hevosesta, että hevonen on niin kuin, no kun se on laumaeläin, niin sitten se on myöskin aroeläin ja sitten se on pakoeläin. Että sen niin kuin ensimmäinen reaktio, kun se pelästyy jotain, niin on se pakeneminen paikalta. Ja sen takia, kun hevonen säikähtää, niin se niin kuin vaan lähtee karkuun sitä, mitä se pelkää. Ja meidän kannattaa niin kuin ratsastajana olla silloin aina tosi varovaisia, että me ei lähdetä ruokkimaan sitä pelkoa omilla ajatuksilla sille hevoselle, mutta että me huomioidaan, että aha, tuolla tulee lastenrattaat ja siellä on ilmapalloja ja tuolla sedällä on sateenvarjo. Ne on yleensä sellainen kombo, mistä hevoset lähtee karkuun. 1000 ja 100, jos ei niitä ole totutettu sellaiseen, niin tavallaan se on niin tärkeää, että kun meillä on se pehmeä laaja katse, että me nähdään, että okei, tuolla on tuommoinen, että mun hevonen saattaa säikähtää, jolloin mä oon valmis, että jos se yrittää niin kuin kiihdyttää vauhtia, niin mä jarrutan ja hidastan sitä vauhtia ja kerron sille, että ei tässä ole mitään hätää. Mutta sitten on olemassa ihmisiä, jotka vaikka tuijottaa vaan alas, niin kuin itsesuojeluvaistotyyppi, ja myöskin niin kuin nelostyypeillä tyyppeinä on tapana katsoa alas ratsastaessa, usein sen mä oon huomannut, niin silloin ne ei niin kuin näe, mitä siellä ulkopuolella tapahtuu, ja se voi olla oikeasti aika vaarallista. Eli hevosen selässä on kaikista turvallisinta olla, kun katse pysyy laajana, pehmeänä, ja katsotaan, minne mennään. Ja sitten paljon niin kuin näkee sille, että ratsastaja tuijottaa vaan sitä hevosen niskaa, just tällä vetovoiman katseella, niin sä näet sen hevosen niin kuin korvien liikkeet ja niskan ja pään, kun sulla on se laaja perifeerinen katse. Ja mä koen, että
katseella on myös niin kuin siihen omaan itsevarmuuteen ihan hirveästi merkitystä. Et jokainenhan meistä tietää, että jos joku dominoiva ihminen haluaa ottaa niin kuin ylivallan niin kuin meistä esimerkiksi, niin meillähän tippuu heti katse alas. Niin sitten niin kuin jos haluaa pitää puoleensa ja seistä itsevarmana ja tavallaan pysyä niin kuin tiukasti omien sanojensa takana, niin kun mäkin olen johtanut meidän ratsastuskouluun, johdin 24 vuotta, niin sit saattoi tulla sellaisia tilanteita, että saattoi olla aika haastavia ihmisiä joskus, keiden kanssa piti olla tekemisissä. Niin sen mä niin kuin opin, että sillä katseella on ihan valtava merkitys siihen, että luonko mä heihin niin kuin sen, että mulla on mun rajat ja mä pidän niistä kiinni ja mun yli ei pompita. Niin se oli se katse, millä mä sen tein, että mä pidin sen pehmeänä ja hyväksyvänä, mutta mä en alkanut väistelee katseella enkä pienentänyt itteeni, vaan mä pysyin oikeasti niin kuin ryhdikkäänä ja hymyilevänä ja niin, että pystyn niin kuin jämptisti ja tiukasti pitää ne, niin puhun niin kuin asioista asiana. Joo, nyt mä tässä mietin, että tuossa menee aika kauan aikaa, kun me käydään tätä, tai ei tässä nyt oikeasti mene kauan aikaa, mutta että siirryttäisiin näihin niin kuin persoonallisuustyyppeihin, että jos me 7 pidetään sitten se pieni tauko, niin sitten me pystytään niin kuin keskustelemaan sitten myöskin lisäksi loppuaikana, niin mä siirryn nyt tähän enneagrammin puolelle puhtaammin. Ja me ollaan Terhi Laurilan kanssa tehty nämä hevoset sille, että Terhi on nämä piirtänyt. Hän on pitkän linjan ratsastuksen opettaja ja hyvin taiteellinen tyyppi. Ja mä oon kauhean iloinen. Me mietittiin yhdessä, että minkälaiset hevoset ovat eri tyyppeinä. Ja tämä 1 on tässä nyt sitten tarkka laadunvalvoja tai sitten tunnollinen perfektionisti. Ja sitten 2 on avulias huoltaja tai sitten sydämellinen auttaja. 3 on tehokas suorittaja tai sitten aikaansaava tehopakkaus. Ja 4 on luova individualisti tai intuitiivinen kommunikoija. 5 on tutkiva asiantuntija tai kiinnostunut perehtyjä. 6 on luotettava kyseenalaistaja tai tunnollinen turvallisuushakija. Ja mun mielestä Teete on saanut tässä hirmu ihanasti esille tänne, että kuinka tämä hevonen niin kuin pelkää tuota estettä, mutta silti rohkeasti hyppää sen yli. Ja sen mä oon 6 huomannut, että vaikka 6 on ehkä eniten niin kuin huolestuva tyyppi, niin 6 on varmaan meistä kaikista rohkein, että se sitten kuitenkin pelosta huolimatta menee ja tekee. Sitten 7 innostunut suunnittelija tai iloinen valontuoja. 8 vahva vaikuttaja tai turvallinen johtaja. Tämä on niin oivallinen kuva 8, että hänellä on se lauma, jota hän johtaa. Ja sitten ihana 9 sopeutuva rauhanrakentaja tai rauhallinen tasapainottaja. Ja tässä me ollaan saatu kivasti mun mielestä esille nämä kehotyypit, sydäntyypit ja päätyypit. Ja mä olen niin kuin ratsastuksen opettamisessa huomannut myös tämän saman, että jotenkin kehotyypeillä tulee niin kuin kauhean vahvasti se keho ilmi siinä ratsastuksessa. 8 tämmöisinä johtajatyyppeinä, niin ne oikeasti istuu tosi jämptisti hevosen ympärillä ja ottaa silleen johtajamaisesti sen hevosen niin kuin haltuun. 9 on taipumusta hirveän usein istuu vähän niin kuin irti siitä hevosesta, pikkasen flegmaattisesti, vähän niin kuin hitaasti toimien. Ja sitten 1 on usein tosi niin kuin hyvä ryhti ja ne istuu joskus jopa vähän niin kuin turhan jäykästi siellä hevosen selässä, että se on niin ryhdikästä, että sieltä puuttuu toisinaan semmoinen niin kuin rentous ja fiilis. Mutta se riippuu sitten siitä, että miten taitavista ratsastajista ja kuinka paljon on ratsastanut, niin sillä on paljon merkitystä. Ja sitten mä oon huomannut niin kuin 2, 3, 4, jotka on niin vahvoja
sydänihmisiä, että myöskin niin kuin ratsastuksen opettamisessa niin heidän kanssa joutuu jotenkin tosi silkkihanskain kohtelemaan kaikkia, ja he tarvitsevat kaikista eniten semmoista niin kuin kannustusta ja sellaista niin kuin rohkaisevaa vahvistusta. Ja sitten mä oon huomannut niin kuin 5., 6. ja 7, että kun kaikki me pyöritetään paljon asioita meidän päässä, niin me päätyypit niitä sitten vasta pyöritetäänkin. Että sitten kun saadaan niin kuin se pään sisäinen puhe tietoiselle tasolle, niin se muuttuu voimakkaasti se niin kuin kehittyminen siinä omassa ratsastuksessa. Ja nyt mä alan käymään läpi näitä tyyppejä tässä. Mä en nyt välttämättä lue just mitä tässä lukee. Nämä on kaikki niin kuin jokaiselle varmasti täysin tuttuja juttuja, niin kuin tuttuu tekstiä. Mutta silti niin tämä on hauska ollut huomata, miten tämä istuu tähän niin kuin ratsastukseen ihan täysillä. Ja kun ykkönen on niin kuin parhaimmillaan ihanteellinen, objektiivinen, periaatteellinen, tosi järjestelmällinen ja vastuuntuntoinen ja oikeudenmukainen ja sitten tämmöinen eettinen uudistaja, niin sitten huonona päivänä ykkönen saattaa olla hieman tiukka ja joustamaton täydellisyyden tavoittelija. Ja sitten ratsastuksessakin näkyy se, että kuinka paljon ykköstä motivoi asioiden tekeminen oikein. Ja sitten mä oon huomannut, että ratsastajana niin ykkönen on tosi tarkka, pedantti ja sitten oikeasti haluaa tehdä asiat todella hyvin. Ja sitten kuitenkin ykkönen on tosi oikeudenmukainen ja ykköstä on mukava opettaa, koska hän usein ottaa oppimistilanteet aina tosi vakavasti ja keskittyy hyvin niihin asioihin, joita on tekemässä. Ja niin kuin mä jo sanoin, niin ykkönen istuu usein ryhdikkäästi ja kauniisti hevosen selässä, mutta saattaa mulle olla työtä saada ykkönen rentoutua sieltä kehosta, että siellä saattaa olla just semmoista liikaa jännittyneisyyttä, ja nyt mä oon alkanut oppia löytää semmoisia keinoja, että mä teetän paljon silloin tämmöisiä, kun me kaikki tyypit voidaan olla jäykkiä, että se ei nyt ole vain ykkösestä kiinni, mutta kuitenkin, että silloin ihminen tarvitsee semmoista jumppaa, ja mä saatan mennä ihan siihen ratsastajan luokse ja ottaa kädestä kiinni ja ravistella, ja saatetaan tehdä ihan semmoisia harjoituksia, että siellä tulee se kehofiilis. Ja sitten mä oon huomannut, että kyllä muutkin tekee sitä, mutta ykköset varsinkin, niin saattaa tosi usein purra hampaat kiinni. Ja kun mä näen, että ykkösellä on hampaat kiinni, niin se kasvot menee vähän kovaksi ja tiukaksi. Ja varsinkin silloin, kun ykkönen keskittyy kovin, niin se saattaa tapahtua automaattisesti. Niin siihenkin auttaa, että sanoo, että sanoo että tekee vähän kasvojumppaa. Ja tavallaan, että kun hän alkaa ratsastajana kiinnittää huomiota siihen omaan kehoon ja kehofiilikseen, niin se ratsastus muuttuu ihan hurjan paljon. No stressaantuneena ykkönen saattaa vaatia sekä itseltä että hevoselta liikaakin, ja se voi sitten taas oikeasti vaikuttaa siihen ratsukkoon, että kun ykkösen stressisuunta on 4, niin olen huomannut tämän ihanan drama queenin, mikä sieltä mukavasti saattaa herätä henkiin. Ja ennen enneagrammia niin mä en olisi tajunnut, mistä on kyse, mutta sitten kun on tähän perehtynyt, niin on oppinut ymmärtää, että ei se nyt maata kaada, jos joskus joku saa kauhean teatraalisen kohtauksen kesken ratsastustunnin. Niin vaikkei se olisi ykkönen, niin jotenkin sitä osaa suhtautua jo ihan eri tavalla semmoisiin tunteiden purkauksiin. Mulla kävi kerran niin, että oli yksi oppilas, joka oli ihan selkeä ykkönen ratsastajana, hyvin, hyvin tarkka ja pedantti ja kauhean kunnianhimoinen, ja hän pääsi tänne Helsinki Horse Showhun hyppäämään yhtenä vuonna, ja sitten selvästi hän jännitti niitä kilpailuja tosi paljon, ja meillä oli sitten viimeinen treeni ennen niitä kisoja. Ja siis siitä tunnista ei mennyt tulla yhtään mitään. Mä en ikinä ole nähnyt hänen ratsastavan niin epätasaisesti ja niin jotenkin silleen, että ei ollut mitään rytmiä siinä menossa, ja hevonen ei toiminut ollenkaan, siinä ei ollut mitään yhteistyötä. Ja mä mietin, että millä ihmeellä mä saisin, että hän keskittyisi oikeisiin asioihin, että kun tuntuu, että hän vaan ajattelee, että nyt pitää onnistua, kun kohta on ne isot kisat. No sit se sai jonkun ihme kohtauksen aivan yhtäkkiä, heitti ohjat pitkiksi ja alkoi itkeä ihan täysin. Ja sanoi, tästä ei tule yhtään mitään ja minusta ei ole mihinkään. Ja
tämä on ihan kauheata ja mä en voi lähteä niihin kilpailuihin, mä olen niin huono. Ja tuli tämä, mitä usein saattaa ykkösellä tapahtua, että hän alkaa niin kuin syyttää ja syyllistää sitten itseään tosi voimakkaasti. Ja jos mulla ei olisi ollut enneagrammin ymmärrystä, niin mä en olisi tiennyt, mitä mä teen siinä tilanteessa. Niin sitten jotenkin niin osasin olla siinä ihan rauhallinen ja mä laitoin vaan käden niin kuin hänen polven päälle ja annoin hänen siinä niin kuin päästään ne tunteet ulos ihan kunnolla. Ja niin sitten me alettiin niin kuin jumppaa. Sitten mä sanoin, että hei, että koitetaan saada tämä lopputunti nyt niin kuin jollain tavalla sujumaan, että aletaan nyt miettiä, että mihin nyt meidän kannattaisi keskittyä, että tämä lähtisi niin kuin toimimaan tämä homma. Ja mä sain sitten niin kuin silleen, että kun se sitten rauhoittui siinä hetken kuluttua, niin se alkoi niin kuin itse tuomaan niitä juttuja, että mikä on se, mikä ei niin kuin ollenkaan toimi, niin se oli se rytmi. Ja mä sanoin, että hei, nyt tehdään silleen, että sä tuut uudestaan nämä esteet, ja nyt sä et ajattele mitään muuta, kun sä alat vaan keskittyä siihen rytmiin. Eli se hevonen teki sitä, että se ei niin kuin kaarteissa laukannut, vaan se oli vähän laiska, ja sitten kun se näki esteen, niin se lähti vähän niin kuin ryntäämään. Ja tämmöisen hevosen kanssa, niin silloin pitää kaarteessa huolehtia, että se laukka aktivoidaan, että se on energinen siellä kaarteessa, että kun tullaan kohti estettä, niin pystytään sitten hallitsemaan sitä hevosta. Ja lähdettiin sitten sitä niin kuin siihen pelkästään 100% siihen rytmiin keskittymään. Ja sitten hän niin hetken päästä alkoi löytää sen rytmiä, löyti sen jutun, ja sitten se homma lähti toimimaan, ja sitten sai sitten suoritettua sen tunnin silleen kunnialla loppuun, ja sai semmoisen hyvän fiiliksen. Ja mikä oli kaikista mahtavinta, niin hän ratsasti elämänsä radat loppujen lopuksi ja horse-showssa. Ja parhaat radat, niin kuin mitä sen hevosen kanssa koskaan oli tehnyt. Niin se oli niin kuin loppupelissä hirveän hyvä, että hänellä oli tullut se purkautuminen, mutta halusin niin kuin tavallaan esimerkkinä tuoda tämän esille, että jos mä en olisi ymmärtänyt stressisuunnista mitään, niin en mä olisi tiennyt, miten tuossa pitää toimia. Ja olisi ollut niin kuin vähän silleen, että apua. Niin nyt osasi olla vähän silleen, että kohotti vaan olkapäitä, että no tämä on ihan tyypillistä stressikäyttäytymistä, varsinkin ykkösellä, että ei se maailmaa kaada ja tästä päästään kyllä yli. Ja sitten kun ykkösen kasvusuunta, kun on 7, niin se on niin huikeaa nähdä, kun ykkönen saa sen 7 vaihteen päälle ratsastajana, kun hän on kuin Naantalin aurinko ja näkee, että niin kuin sekä ratsastaja että hevonen hymyilee. Ja siinä on semmoinen mieletön yhteistyö ja semmoinen ilo ja onnellisuus siinä menossa. Ja semmoinen turhan niin kuin tiukkapipoisuus on niin kuin vähän taka-alalla. Ja sitten kuitenkin, kun ykkösellä on niin vahva se tunnollisuus ja se tarkkuus ja se pedanttisuus, niin siitä tulee ihan mielettömän upeata menoa. No sitten on ihana 2, avulias huoltaja. Niin 2 on parhaimmillaan auttavainen, ystävällinen, sydämellinen, ihmisläheinen ja huomaa myöskin eläinläheinen, empaattinen, kannustava ja huolehtivainen. Huonona päivänä 2 saattaa olla liian uhrautuva ja sitten toisten asioihin puuttuva. Ja 2 motivoi avuliaisuus ja toisista huolehtiminen. Ja se näkyy ihan älyttömän upeasti niin kuin talliyhteisössä, että minkälainen ihminen oikeasti 2 on. Ratsastajana 2 on yleensä niin kuin pehmeä ja hevosen niin hyvin huomioon ottava. Myöskin tosi tunnollinen ja usein myöskin tosi motivoitunut. Mä oon huomannut, että 2 ottaa usein muut hyvin huomioon tunneilla. Ja 2 on tosi tärkeää, että hän saa kannustusta siitä omasta ratsastuksesta. Että 2 on tosi tärkeää se, hän kokee sen niin kuin tärkeänä, että mitä muut hänestä ajattelee ja hänen tavasta ratsastaa ja hänen tavasta mennä paljon enemmän kuin mä niin kuin koen, että ratsastus on tietyllä lailla niin kuin vähän semmoinen yksilölaji, että sä niin sanotusti kilpailet itsesi kanssa, että sä haluat koko ajan olla niin kuin se parempi versio itsestäsi. Niin 2 niin kuin tulee sille, että hän ajattelee koko ajan, että mitä ne muut hänestä ajattelee. Ja se välillä niin kuin voi jopa haitata sitä menoa aika vahvasti. Ja hän saattaa niin paljon häiritä, jos hän kokee, että katsomossa istuu joku ihminen, ja hän kokee, vaikkei se niin olisi, niin hän saattaa kokea niin kuin yhtäkkiä, että toi varmaan ajattelee, että mä oon tosi huono ratsastaja, ja
mitäköhän oikein nyt musta puhuu tuolla, vaikkei se välttämättä olisi ollenkaan niin, mutta sen mä oon vaan huomannut, että se on aika mielenkiintoista. No sitten, tämä on myös ollut silleen, niin kuin mulle opettajana hyvä oppi, että kakkonen haluaa hirveän usein miellyttää opettajaa, ja sitten joskus hän saattaa tehdä semmoisia asioita, mihin oikeasti ei olisi valmis, vaikka niin kuin pelottaisi, koska hänellä on niin vahva se miellyttämisen halu. Ja sitten mä oon miettinyt, että onko silläkin merkitystä, että kun kakkosen sokea piste on ylpeys, että tuleeko sieltä niin kuin tietyllä lailla ylpeys vastaan, joka ei halua sanoa opettajalle, että mä en ole valmis tähän tehtävään, minusta ei ole tähän. Ja mä oon niin kuin joutunut tähän asian eteen sen verran monta kertaa, että se kaava niin kuin toistuu kakkosissa. Ja mä oon huomannut, että mun täytyy olla todella taitava niin kuin opettajana näkemään kakkosen niin kuin rehellisen tason. Ja sitten vielä sekin, mikä on niin kuin jännää opettamisessa, että kun sä huomaat, että ratsastajalla on huono päivä, että hän ei pystykään suorittamaan sitä niin kuin parastaan ja sitä omalla tasolla, että pitää niin kuin senkin silloin nähdä, että sinä päivänä mennään niin kuin helpompia tehtäviä. Ja musta tuntuu, että kakkonen on niin kuin kaikista tyypeistä ehkä niin kuin voimakkain siinä, että osaa niin kuin itse valmentajana silloin peräytyä ja laittaa riittävän pieniä esteitä, että saa niitä turvallisia onnistumisia mieluummin kuin että vaan pusketaan päälle. Mä oon senkin virheen tehnyt. Ja siitä on niin kuin ratsastaja joutunut sit loppujen lopuksi ihan sairaalaan, kun on sitten tippunut hevosen selästä. Ja tämä enneagrammi on niin kuin mulle siitäkin antanut sen opin ja ymmärryksen, että kuinka niin kuin tavallaan tuntoherkkä pitää olla sen asian kanssa, että mikä on sen ratsastajan tila minäkin päivänä. Että ei kaikki pysty niin kuin samoihin joka päivä tietenkään, että se vaihtelee paljonkin. No sitten kakkonen todellakin niin kuin elää kannustamisella ja sillä kiittämisellä. Musta tuntuu, että kakkonen menee eniten lukkoon, jos häntä liian kovaa patistaa. Ja tavallaan, niin kuin, että tämmöinen niin kuin positiivisen psykologian tyyli opettaa sopii kakkosille kaikista parhaiten. Meinasin sanoa, että sopii kaikille tyypeille, mutta käytännössä mä oon kyllä huomannut, että jotkut tyypit niin tarvii sen potkaisun persuuksille, että pitää sanoa, että nyt perskeles, pistä siihen, niin keskity. Että jotkut tarvii sen vähän tiukemman jutun, vaikka pääsääntöisesti se positiivinen tyyli opettaa on se paras. No sitten istunnan kanssa on ollut ihan hassun hauskaa huomata, että niin kuin kakkosilla saattaa olla taipumusta istuukin vähän semmoisessa pienessä etukenossa, että kakkosten on niin kuin vaikea istua ihan pystysuorassa. Ja jos ratsastajana niin kun kysyt, pitää muistaa, että tämä ei koske kaikkia, ja pitää muistaa, että meillä kaikilla tyypeillä on tämä sama haaste, saattaa olla. Mutta mä oon vaan huomannut, että tämä niin kulminoituu kakkosiin eniten. Niin kakkonen saattaa kokea, että hän istuu täysin suorassa. Ja sitten kun mä kysyn, että istutko suorassa, niin hän sanoo, että joo. Ja totuus on, että hän on pikkasen etunojassa. Ja sitten kun mä sanon, että nojaat niin kuin enemmän nyt taakse, ja sitten kun hän on suora ja kysyy, että miltä sinusta nyt tuntuu, niin sitten hän sanoi, että mulla on tunne, että mä oon niin kuin ihan takakenossa. Ja nyt on ihanaa, kun meillä on nämä puhelimet olemassa, niin mä voin ottaa valokuvan siitä, että missä kakkonen tykkää oikeasti olla, milloin hän on suora, ja voi vielä ottaa jopa semmoisen kuvan, että milloin hän oikeasti on takakenossa. Ja kun nämä kuvat näyttää, no se riittää, että näyttää vaikka sen, kun hän on suorassa ja kysyy, että miltä susta nyt tuntuu, ja hän sanoo, että semmoiselta, että mä nojaisin taakse. Ja sitten kun sen kuvan näyttää, niin sitten hän on ihan niin kuin, että oho, mähän istunkin suorassa, vaikka mulla on tunne, että mä nojan taakse. Ja tämä on ollut musta niin kuin tässä opetuksessa, mä luulen, että kaikissa urheilulajeissa ihan sama asia, että kuinka tärkeää on niin kuin nähdä visuaalisesti niitä kuvia. Sen takia on hyvä, että on peilit ja näin. Niin. Ja kun kakkosen stressisuunta, kun on 8, niin se niin kuin huomaa, että sitten kun se tatti alkaa nousta otsasta ja tulee se stressaantunut 8 esille, niin sieltä tulee aika semmoinen niin kuin vahva tyyppi, ja se saattaa niin kuin olla hevosellekin vähän dominoiva. Niin ei ole niin kuin kakkosenkaan hyvä olla stressaantuneena niin kuin ratsastamassa, että siinä saattaa tulla sitten jo vähän semmoista, niin kuin, että se energia tavallaan niin kuin heikentää sit sitä yhteistyötä hevosen kanssa. No sitten kun kakkosen kasvusuunta on 4,
niin huomaa sen huikean yhteyden, mikä tulee, koska nelosilla on niin kuin kaikista tyypeistä mun mielestä kaikista vahvin tämmöinen intuitiivinen yhteys eläimiin, mikä on aivan käsittämätön. Niin sieltä alkaa niin kuin löytyä sitä samantyyppistä, sitä sellaista ihanaa intuitiivista yhteyttä siihen hevoseen. Ja sitten toinen juttu, että alkaa tulla sitä itseluottamusta ja sitä varmuutta niin kuin siitä, että ei ole niin hirveän huolissaan siitä, mitä ulkopuoliset hänestä ajattelee, vaan hän voi niin kuin luottaa siihen, että se riittää, että minä tiedän, millä tasolla minä menen, ja mun ei tarvitse olla epävarma siitä. Sitten 3. Tehokas suorittaja. Ja 3 on parhaimmillaan vakuuttava, aikaansaava, valovoimainen, itseään kehittävä, kunnianhimoinen, päämäärätietoinen ja hyvin innostava esikuva. Huonona päivänä 3 saattaa olla liian kiireinen, kärsimätön ja kilpailuhenkinen. 3 motivoi menestys ja tavoitteet. Ja tämä on hauska ollut huomata, että 3 ratsastaa usein niin kuin hyvin. Ja 3 istunta niin vaikuttaa, kun 3 olisi niin kuin tosi luonnollista istua hevosen selässä. Ja oikeastaan aika harvoin on mitään niin kuin korjattavaa siinä istunnassa. Tai jos on korjattavaa, niin se on mielenkiintoista, että kun mä niin kuin tuun sit vaikka seuraavalla kerralla pitää tuntia, niin se asia on korjattu. Ja tätä ei voi sanoa meistä kaikista tyypeistä, että jollain tyypeillä voi olla niin, että ne on, niin kuin, tekee 10 vuotta sitä samaa virhettä jääräpäisesti, mutta 3 on ehkä kaikista voimakkain se semmoinen kyky muuntautua ja muuttua. Ja sitten ihan niin kuin Marika Borikki on meille opettanut, niin kuin, että 3 on kameleontti, niin sen näkee niin kuin siinä ratsastuksessa, että kuinka monen erityyppisen hevosen selkään 3 sopeutuu ja tälleen. Ja sitten 3 ehkä suurin haaste on se oma mieli, että se on se kiire. Ja sitten kun sulla on 3-tyyppinen hevonen, että sulla on niin kuin 3 ratsastajana ja 3 hevosena, niin se on aivan jäätävää nähdä se muutos, kun mä oon vihdoinkin oppinut ymmärtää, kuin valtava merkitys sillä kaikella niin kuin ihmisen energialla on niin kuin siihen eläimeen, niin kuin sekä hyvässä että pahassa, että jos sulla on niin kuin nopea hevonen, joka on tosi reaktiivinen, niin kuinka paljon 3 saa tehdä itsensä kanssa töitä, että se osaa rauhoittaa mielensä, rauhoittaa kehonsa, rauhoittaa toimintansa. 7 on sama ongelma. Ja kun hän oppii sen tekemään ja hidastaa sitä omaa tahtia, niin kuinka paljon se hevonen muuttuu. Ja tämä on ollut minusta mielenkiintoista oppia 3, että 3 haluaa aina olla parhaita siinä, mitä ne tekee. Ja tässä on nyt laitettu tämä niin kuin tähän palkintopallille, että se on 1, niin tämä on niin kuin mielenkiintoinen tämä ero, että 3 on sanonut, että ei heille, se voitto ei ole heille se tärkein asia, mutta he haluavat olla parhaita siinä, niin kuin mitä ne tekee. Ja sitten on ollut paljon 3, jotka sanoo, että mä en lähde kilpailuihin, koska mä tiedän, että mä en voi olla paras. Niin sitten se kynnys nousee niin paljon. Ja musta on ollut niin kuin hauskaa. Meillä oli yksi ystävä, jonka kanssa me käytiin näitä samoja koulutuksia, niin sitten hänellä oli niin näyttelykoira. Ja sitten kun tästä tuli puhetta tästä, että 3 haluaa olla paras, niin sitten se yhtäkkiä repesi ihan täysin nauraa ja sanoi, että ei ole todellista, että hän just kieltäytyi lähtemästä Tallinnaan koiranäyttelyihin, kun hän tiesi, että se koira ei voi Tallinnassa olla paras. Niin sitten, että tavallaan se 3 tuli niin kuin tossakin niin vahvasti, vaikka sille ei tavallaan ollut merkitystä, että onko se paras vai ei, ettei se sen koiran niin kuin elämään vaikuttanut millään tavalla, että se olisi voinut olla kiva kokemus ja hauska reissu, mutta hän oli niin kuin päättänyt, että ei hän voi sinne lähteä, koska ei voi olla paras. Ja sitten tämä on niin kuin hauskaa, kun mä olin pitämässä kurssia tuolla jossain Kiteellä, ja sitten siellä oli semmoinen hevonen, joka oli ihan hirveän kiireinen, ja meillä oli ollut sitten tämmöinen Mindriders-luento ensin, eli näitä mielentaitoja, ja sitten myöskin kaikki oli teettänyt tämän enneagrammitestin, ja sitten mä olin myöskin puhunut näistä niin kuin enneagrammityypeistä, niin sitten siinä oli ihanasti semmoinen ratsastaja, joka oli 3, ja
silloin oli sitten semmoinen hevonen, joka meni hirveällä hönkällä ja oli niin kuin kauhean kiire. Ja sitten mä olin silleen, niin kuin, että kuule, nyt kun sä oot siellä hevosen selässä, niin millainen fiilis sulla on siellä nyt? Että niin kuin, onko sulla hirveä kiire, kun sä oot siellä selässä? Että onko sulla semmoinen olo, että nyt niin kuin kello käy, nyt pitää äkkiä ratsastaa ja tästä pitää nyt toimia. Sitten sä oot, joo, ainahan mulla on. Sitten mä olin, että no kuule, mitäs me puhuttiin siellä teoriassa niin kuin 3 ja 3 kiireydestä. Että kun se sanoi mulle, että kun se hevonen on aina niin kiireinen, niin sitten se niin kuin alkoi miettiä. Sitten mä ajattelin niin, että ymmärrätkö, että sun oma mieli on hyvin kiireinen, että mitä jos sä saisit nyt nollattua sitä sun omaa mieltä ja alat oikein ajattelemaan niin kuin hidastetusti sen käynnin, kun ne aloitti käynnissä. Että sä niin kuin oikeasti ajattelet sen askel askeleelta ja mitä vauhtia sä haluat, että se hevonen menee ja minkälaisella niin kuin energialla. Se oli aivan käsittämätön se muutos, koska se ei tehnyt mitään muuta kuin muutti sen oman niin kuin energian ja rauhoitti sen kehon kielen. Ja kuinka se hevonen oli aivan kuin semmoinen vanha tekijä, joka menee just niin kuin pitää mennä. Ja siellä ei ollut mitään hönkäilyä eikä niin kuin kiirehtimistä ollenkaan. Niin mä olin vielä silloin niin kuin aika tuore näissä jutuissa, niin musta oli ihan silleen, että ei ole todellista. Että miten tämä näin vahvasti toimii hevosia. Totta kai se toimii. No sitten 3 stressisuunta on 9 ja sitten 6 on kasvusuunta. No mä en nyt osaa ihan sanoa niin kuin tavallaan tuosta stressisuunnasta ratsastuksessa, että kun 9 niin kuin 3 haluaa tavallaan vähän niin kuin, no tälleen sanoa, että vetää niin kuin peiton pään päälle ja niin kuin poistua takavasemmalle, jos on tosi kova stressi, että niin kuin, että se tekeminen lamaantuu niin kuin täysin. Ja sitten taas niin kuin siinä kasvusuunnassa, niin siinä tulee niin kuin mahtava se semmoinen mieletön ihminen, upea ihminen, lojaalisuus ja semmoinen 6 niin kuin ne upeat vahvat puolet, sitä semmoista niin kuin tunnollisuutta siihen tekemiseen ja sellaista niin kuin pikkasen niin kuin keskittyneempää vielä, että ei ole niin kauhean kiire sitten tekemisessä. Ja mä oon myöskin niin kuin 3 joskus huomannut sellaista, että kun 3 on hirveän siis ihan mielettömän kunnianhimoinen, niin sitten mä oon joutunut joskus niin kuin toppuuttelemaan, että hei, että sun hevonen ei ole vielä niin kuin valmis tälle asteelle, mitä sä haluaisit itse edetä. Että nämä on niin kuin tämmöisiä hyviä asioita huomata. Ja sitten yksi tosi tärkeä oppi, mikä mulla on ollut, on sellainen jännä, että kun mä olen opettanut 3, niin mä kehun niitä varmaan kaikista tyypeistä kaikista vähiten. Ja se tulee niin kuin jotenkin alitajuisesti, kun sen huomaa, että se 3 haluaa koko ajan oppia lisää ja mennä eteenpäin. Niin mulle tulee aina semmoinen tunne, että vitsi, nyt se kekkas ton jutun, no niin, nyt mennään seuraavaan asiaan. Sitten mä niin kuin vaadin lisää. Ja sitten kun käytiin näitä enneagrammi-juttuja, että mä aloin niin kuin tajuamaan, että herra estä, kuinka herkkä ihminen siellä 3 sisällä oikeasti on. Ja kuinka tärkeää 3 on saada sitä kannustusta ja kehua. Ja myöskin se, että voi niin kuin sanoa 3, että hei, että sä teet ton ihan älyttömän hyvin, että herra jestas, että sä oot kehittynyt tuossa asiassa ja tuo oli ihan superhyvin tehty. Niin aivan käsittämätöntä, että vieläkään se ei tule multa selkäytimestä, niin kuin se tulee mulle esimerkiksi 2, koska 2 todella tarvii sitä. 3 jollain tavalla osaa niin kuin peitellä sen. Ja sitten kun se on niin hyvä ja se tekee niin parhaansa, niin tämä on ollut mulle jotenkin iso oppi, että mulla suunnilleen niin kuin lukee lapulla, että muista kehua 3. Ja sitten kun on niin kuin oppinut siihen, että niitä kehuja kannustaa, niin mulla yksi alkoi itkemään tunnin jälkeen. Se sanoi, että mulla ei ole koskaan opettaja sanonut mitään noin kaunista, että tuntuupa hyvältä. Niin sitten niin kuin tajusi, että se on aika iso juttu ja sillä on niin kuin iso merkitys siihen 3 niin kuin ratsastamiseen. Kiva, mutta tehdäänkö niin? Voitte ottaa vaikka mikit päälle, eikö kello on nyt vähän yli 7, niin pidetään pieni tauko. Kiitos, tämä oli niin ihanaa. Ihan todella mielenkiintoista. Tämä on niin mielenkiintoinen aihe, että ja niin makeita esimerkit ja kaikki, siis ihan niin uusi maailma. Kiva. Enneagrammin uusi maailma. Kyllä, mennään tauolle.
Hei, koska tullaan takaisin? Olisiko 5 minuuttia? Joo. Eli 8 yli. Mulla on nyt kello 3 yli. Yes. Kiitos. Kiitos. No niin, ja sitten tämä nelostyyppi, ja tässä haluttiin tässä kuvassa luonnehtia sitä, että kuinka nelonen kokee olevansa niin kuin ikään kuin erilainen. Tämä hevonenhan näyttää tässä kuvassa nyt vähän nuhjuselta, ja siitähän ei ole missään tapauksessa kyse, että nelonenhan on hyvinkin niin kuin elegantti, mutta että se on niin kuin mainiota nähdä, että miten nelosuus tulee ratsastuksessakin esille siitä semmoisesta, että I did it my way, kuljen omia polkujani. Eli luova individualisti. Ja nelonen on parhaimmillaan luova, yksilöllinen, tunnerikas, intuitiivinen, ainutlaatuinen, ilmaisuvoimainen. Huonona päivänä nelonen saattaa olla dramaattinen, ailahtelevainen ja ylitunteellinen. Nelosta motivoi aitous ja yksilöllisyys. No, nelosen vahvuus ratsastajana on hänen käsittämätön henkinen yhteys hevoseen. Mä oon huomannut tämän niin kuin eläimiin ylipäätään. Usein hän osaa intuitiivisesti käsitellä hevosta oikealla tavalla. Nelonen on usein hyvin herkkävaistoinen ja saa aikaiseksi hyvän yhteistyön hevosen kanssa. Mutta mä oon huomannut myöskin tämän haasteen tässä intuitiivisuudessa, että toisaalta tämä vahva intuitiivinen yhteys, niin se saattaa myös vaikuttaa negatiivisesti hevoseen. Et esimerkiksi jos nelosella on vahvaa pelkoajattelua, niin se vaikuttaa todella vahvasti hevoseen. Ja sitten tämän niin kuin katseen kanssa, niin siinä on tullut paljon nelosilla, että nelosilla on tosi voimakkaasti taipumusta katsoa alas, kun ne ratsastaa. Ja monilla on niin kuin ihan iso työ saada se. Mä voin kuvitella, että se voi olla vielä, että jos on itsesuojeluvaisto ja nelonen, niin joutuu niin kuin todella paljon harjoittelemaan sitä omaa katseen käyttöä. Ja usein niin kuin neloset saattaa ratsastaa semmoisessa pienessä kuplassa, että jos niin kuin on paljon ryhmässä oppilaita, niin se oli niin kuin hauskaa, kun mä pidin kerran yhdelle, niitä on aina 8 oppilasta samalla tunnilla, ja siellä oli sitten yksi nelonen, joka oli ihan, että no nyt mä tajun, miksi mä aina törmäilen siellä maneesissa, että kun mä aina vaan ratsastan siinä, että hän näkee suunnilleen 2 metriä eteensä, eikä pätkääkään niin kuin muualle, eikä mitään muuta. Ja hän on aina ihmetellyt, että miksi niin kuin muut ei törmäile, ja hän on niin kuin se, joka on aina kaikkien tiellä. Ja sitten hän tajusi, että hei, että hänhän katsoo aina vaan alas. No sitten oli hauskaa, kun mulla on yksi suomalainen nainen, joka on naimisissa semmoisen meksikolaisen huippuratsastajan kanssa. Ja tämä ratsastaja on kouluratsastaja, ja siellähän on niin kuin hyvin tarkkaa kouluratsastuksessa, että sä teet niin kuin oikeissa pisteissä ne kohdat, ja siitä annetaan, niin kuin, että se tippuu tosi paljon se numero, jos et sä ole just siinä kohdassa, missä pitää tehdä. Ja tämä mies on siis lähempänä 60 jo. Ja se vaimo oli aivan silleen, että se sanoi, että niillä on tullut ihan niin kuin riitaa siitä asiasta, että kun se vaimo on, että kun sä teet niin täydellisiä piaffeja, niin miksi et sä voit tehdä sitä siinä oikeassa pisteessä? Ja se mies, kun tulee radoilta, niin se niin kuin 5 veisaa siitä, että missä kohtaa nämä on ollut, koska se aina tuijottaa sitä hevosta, ja se on niin intuitiivisesti siinä kuplassa sen hevosen kanssa, ja tekee niin jäätävän upeata niin kuin yhteistyötä, niin se on aina vähän sinne päin se kohta, missä se ne asiat tekee. Ja se verottuu sitten niinku pisteissä ihan hirveästi. Ja se tulee se mies aina ihan innoissaan radalta, että näit sä kuinka upeat piaffit mä tein, ja näit sä kuinka hieno se piruetti oli. Ja sitten se vaimo on niinku ihan silleen, että ääliö, että sä olit ihan väärässä paikassa, että et sä niinku näe niitä. No sitten kun se nainen kävi näitä mun koulutuksia, ja sille ilmeni tämä, että se mies on nelonen, ja kun se on yrittänyt, niinku, että tavallaan se muutosvastarinta on ihan hillitön ollut, että sitä enemmän se vaimosta miestä patistaa, niin sen enemmän se mies vaan niin kuin itsepäisesti pitää kiinni siitä, että minähän tuijotan sitä hevosta niskaan, kun kerta saan ja haluan. Ja niin sitten se niin kuin repesi, tämä vaimo on 8, niin voitte ymmärtää yhdistelmän. Niin sitten se repesi niin kuin itse ihan täysin, että no nyt hän ymmärtää, että nyt hän ei enää välitä siitä, että se on se ukon oma asia, että jos se on niin tyhmä, että se niin kuin
haluaa tehdä niitä sinne, tänne, tonne, missä sattuu, niin sitten eihän sille sit mitään mahda. Ja tämäkin oli hauskaa, että kun hän päästi siitä asiasta irti, niin se mies alkoikin niin kuin toimii niin, että se alkoi sanoa sille vaimolle, että mitenköhän mä saisin tämän mun katse oikein toimimaan. Että huomata tavallaan sekin, että kun me päästetään irti jostain tämmöisestä, niin sen toisen muutosvastarinta hälvenee. Ja niin se oli vaan jotenkin niin hauskaa, kun se oli mun luennolla se nainen, ja se yhtäkkiä repesi ihan täysin nauraa, ja se sanoi, että ei ole totta, että nyt hän ymmärtää, että miksi se mies aina katsoo alas, että hän ei ole tajunnut sitä aikaisemmin. Mutta en tiedä, onko asia muuttunut, mutta että ainakin on tullut se ymmärrys, että se on tavallaan se ego, joka vie siinä ratsastuksessa mennessään, ja sen takia ei pääse sinne olympiatasolle. Ratsastushan on siitä huikea laji, että sä voit niin oikeasti vielä jopa 70-vuotiaana vaikka voittaa olympiakultamitali, että ratsastusta voi harrastaa hyvinkin iäkkäänä ihan huipputasolla. Ja siinä kilpailee miehet ja naiset samalla tasolla, että sekä mies että nainen voi pärjätä yhtä hyvin, että siinä ei ole sellaista eroa. Tässä niin kuin nelosuudessa on myös mulla sellaisia ollut, kun enneagrammi auttoi mua siinä, että kun mä pidin vaikka estetunteja, niin jos hevonen kieltää esteelle, niin mä melkein aina näen, että mikä se syy on siihen, että mikä on johtanut siihen kieltoon. Että se on yleensä just, että on tultu niin kuin liian huonolla energialla siinä laukassa, tai ei ole ollut sitä rytmiä, tai on tultu huonolla tiellä, tai ratsastajalla on ollut niin kuin tasapaino huonosti, tai se paikka ei ole osunut sille hevoselle. Niin kuin, että siinä on paljon sellaisia asioita, mitä pystyy niin kuin vähän ratsastusta muuttamalla niin korjaamaan. Mutta sitten on ollut niin kuin tietyn tyyppiset ratsastajat, että mä oon ollut ihan silleen, että niin kuin, mitä tässä tapahtui, että kun se tuli ihan täydellisesti, siinä ei pitäisi olla mitään. Ja just kun hevosen pitäisi lähteä hyppyyn, niin se onkin kieltänyt tai mennyt esteestä ohi. No sitten kun mä opin ymmärtää tästä enneagrammista ja varsinkin siitä, niin kuin kuinka vahva se intuitiivinen yhteys on nelosilla, niin kun se nelosen hevonen menikin ohi, niin mä saatoin sitten kysyä siltä, että kuule, osaat sä niin kuin sanoa, että minkälainen fiilis sulla oli siinä just ennen hyppyä? Niin aina ne vastasivat, että no mulle tuli yhtäkkiä semmoinen tunne, että ei me selvitäkään tästä, että tämä oli liian iso tämä este ja tämä hevonen ei varmaan hyppää tätä. Ja vips, se hevonen menee ohi. Ja tämä on käynyt myöskin ihan maapuomilla. Mulla oli semmoinen oikein kokenut ratsastaja, joka oli ottanut naftaliinista sen vanhan siitostamman, jolle ei oltu ratsastettu niin kuin paljon pitkiä aikoja. Se oli mennyt maastossa, mutta se ei ollut niin kuin tehnyt kentällä töitä. Ja mä teetin sille sitten semmoisen puomiharjoituksen, että sen piti tehdä semmoinen siksakki, joka oli vähän vaikea, mutta kun mä tiesin, että sillä hevosella oli kuitenkin ratsastettu aikanaan paljon ja se oli ihan toimiva. No sitten se tulee sille ekalle, niin se heppa menee sen puomin ohi. Ja sitten mä repesin nauraa ja mä sanoin, että hei haloo, että sulla on niin kuin ihan tosi osaava hevonen, että mikä juttu tämä oli, niin sitten se oli itsekin ihan, kun se tiesi kanssa itse tästä enneagrammista, niin sitten se vaan alkoi nauraa ja sanoi, että no joo, että mä aloin ajattelemaan, että tämä on ihan hirveän vaikea tämä tehtävä, ja sitten se oli mennyt siitä esteestä ohi tai puomista, no sitten niin sit mä sanoin, että no onko se oikeasti, että ihan oikeasti, että sun ei tarvitse mitään muuta kuin laukata ja ohjata, ja pitää huoli, että sä oot niin kuin keskellä niitä tehtäviä, ja sitten kun se tuli uudestaan, niin se meni ihan täydellisesti, ja siinä ei ollut yhtään mitään, mutta että se, että kuinka herkkä se hevonen on aistimaan sen nelosen tätä fiilistä, niin se on mulle ollut joka kerta yhtä yllättävää. Että ei se välttämättä niin kuin eri toisen tyypin kanssa samalla tavalla toimi. Ja sitten taas niin kuin hyvällä, kun ajattelee nelosta, niin se on aivan mieletön se yhteys, kun se näyttää siltä, että ne tekee yhteistyötä pelkän ajatuksen voimalla. Niin se on, kun sen saa niin kuin valjastettua siihen oikeaan suuntaan, niin aivan huikeeta. No sitten on vitonen, tutkiva asiantuntija. Vitonen on parhaimmillaan tutkiva, älyllinen, perehtynyt, analyyttinen, asiantunteva, pitkäjännitteinen, huomiokykyinen. Huonona päivänä vitonen saattaa olla niukkasanainen ja vaikuttaa etäiseltä tai vähän ylimieliseltä. Vitosta motivoi asioiden syvällinen ymmärtäminen ja uuden oppiminen. Ja vitonen on ratsastajana tosi älykäs ja hän haluaa itse tietää asioista myös teoreettisella tasolla.
Vitosen vahvuus oppijana on se mieletön tiedon halu, että jos hän on kiinnostunut jostain asiasta, kuinka paljon hän perehtyy ja tutkii sitä. Ja sitten se huikea keskittymiskyky jokaisessa tehtävässä. Ja vitonen kuuntelee tosi hyvin ohjeita, ja sitten vitonen on niinku hirveän hyvä analysoimaan asioita, mutta vitosen pitää antaa rauhassa sulatella niitä. Että hän ei heti halua vastata, että voi just heittää jonkun kysymyksen hänelle ja sitten hetken päästä pyytää vastausta. No sitten sen mä oon huomannut, että vitonen ratsastaa todella vahvasti niin kuin aivoilla. Ja sitten saattaa niin kuin, varsinkin harrastuksen alkuvaiheessa, niin voi olla niin kuin tosi vaikea ymmärtää se kehon merkitys ja tuntea sitä omaa kehoa ratsastuksessa. Ja tämä on ollut mulle, niin kuin, mä sanoisin, että vitosta on niin kuin ehkä tietyllä lailla vaikein opettaa, koska se kehoyhteys on niin kaukana niin kuin siitä aivoyhteydestä, että tavallaan vitonen ratsastaa niin vahvasti päällä, että se ei niin kuin pään alapuolelta tunne kehossa, niin kuin ei käsiä eikä jalkoja. Jos mä kysyn vitoselta, kun minä näen, että vitosen käsi on vaikka jännittynyt, mutta se on kuin oppikirjassa, että se on niin kuin just oikeassa paikassa, koska vitonen on oppinut, että näin pitää käsiä pitää, mutta sieltä puuttuu se semmoinen fiilis siihen hevoseen ja se semmoinen pehmeys ja jousto. Niin jos mä kysyn vitoselta, että millainen fiilis sulla on nyt käsissä, että onko sulla niin kuin rennot kädet vai onko ne jännittyneet, niin se katsoo mua ihan hoomoilasena, niin kuin, että mitä hepreaa sä puhut, että en mä tiedä, en mä ymmärrä, mä en ymmärtänyt kysymystä. Ja tämä on ollut mulle niin kuin, ilman enneagrammia taas, niin mä en olisi tätä oivaltanut, että kuinka tärkeää on mennä niin kuin oikeasti sen vitosen luokse ja teettää tehtäviä, että purista nyrkit kiinni, nyt ne on jännittyneet, rentouta nyrkki, nyt se on rento. Ja niin kuin teettää semmoisia harjoituksia, että ihan voi tällaisen itsekin tehdä siinä, että ottaa kädellä kiinni tästä käsivarresta ja sitten kun pitää käden rentona, niin tämä käsivarsi on rento. Ja kun puristaa nyrkin kiinni, niin nämä lihakset niin kuin jännittyy. Ja kun hevosella pitää ohjia kädessä, niin näiden lihasten pitäisi olla rennot. Ja sitten kun tehdään tämmöisiä niin kuin pidätteitä, niin siinä tulee se hetkellinen jännitys, joka päättyy aina rentouteen. Ja se on vain hetkellinen. Niin vitonen saattaa mennä se jännitys päällä koko tunnin, ja hänelle ei ole niin kuin ymmärrystä, että siellä on se jännitys päällä. Ja sitten niin kuin hevosen selässä ei kannata istua ja puristaa, hevonen lakkaa liikkumasta, jos ihminen puristaa sitä. Tai sitten joku tosi herkkä hevonen, niin se niin kuin sekoo siitä puristuksesta. Niin siinäkin niin kuin tavalla, että pystyy menemään sinne ja laittaa käden sinne sen pohkeen ja hevosen kyljen väliin ja tuntee sen paineen ja sanoo, että nyt sä puristat, nyt sä oot rento. Sitten mulla oli sellainen mies vitosratsastaja ja mulla oli oikeasti hirveän iso työ saada niin kuin hänen niin kuin keho toimimaan, että hän alkoi löytää sitä fiilistä. Ja mä ajattelin että se on niin kuin mahdotonta. Mutta sitten mä päätin, että mä teen parhaani ja katsotaan mitä tapahtuu. Se oli kisannut koko ikänsä se kundi, nuori kaveri. Ja mä teetin sille ihan hirveät määrät niin kuin istuntoharjoituksia. Joka ikinen kerta, kun mä tulin, niin me aloitettiin vaan pelkillä istuntoharjoituksilla. Aina mä kysyin, että ootko harjoitellut näitä, niin se sanoi aina, että no en minä kehtaa täällä tyttöjen silmien alla alkaa tekemään tämmöisiä typeriä harjoituksia. Ja sitten mä totesin, että no, sitten me tehdään ne aina mun tunnilla. Ja teetin niitä ihan älyttömät määrät. Niin sitten 3 vuotta oltiin treenattu, niin sitten hän sai hopeata kenttäratsastuksen Suomen mestaruuksissa. Ja Este-rata oli paras rata, mitä niin kuin kukaan ratsasti. Se oli niin taitavaa, se oli niin upeata menoa, ja hänellä oli niin hillitön fiilis ja tatsi, että mä olin niin kuin ihan silleen, että mä meinasin niin kuin pakahtua onnesta, kun se oli itselle jotenkin semmoinen todistus, että jes, niin kun vitonen oppii saamaan sen kehofiiliksen siihen hommaan, niin se on aivan mieletön se yhteistyö. Mutta se oli niin kuin jännä, että se aina katosi pois, jos hänellä oli taukoa ratsastuksessa. Et me jouduttiin niin kuin aina hioa, mutta totta kai se tuli aina nopeammin ja nopeammin takaisin. Mutta se, mikä hänellä oli niin kuin hillitön vahvuus, oli se mieletön niin kuin kyky pitää se keskittyminen täysin siinä, mitä hän on tekemässä. Kaikki niin kuin ulkopuolinen paine poissa ja sitten se semmoinen, kun se teoreettinen taito on niin hyvää, niin se kyky niin kuin ratsastaa se rata teoreettisestikin niin kuin just eikä melkein oikein. Niin ihan huikeeta.
No stressisuunta vitosella, kun on 7, niin siellä tulee just sitä semmoista keskittymättömyyttä, touhutaan monta asiaa yhtä aikaa omassa mielessä, ja se näkyy sitten siinä tekemisen laadussa. Ja sitten kun 5 saa sen 8 kasvusuunnan päälle, kun siellä tulee sitten se johtajuus siitä hommasta, ja se ottaa sen hevosen haltuun ja sen tilanteen haltuun, ja sitten kun siellä on kuitenkin vähemmän sitä voimaenergiaa kuin 8, niin se yhteistyö on ihan mielettömän upeata katsottavaa. 4 kasvusuunta on 1, niin mä unohdin sen äsken sanoa, mutta kyllä varmaan moni sen muistaakin, niin 1, että 4, kun tulee se kasvusuunta päälle, niin sieltä tulee se 1 semmoinen pedanttisuus ja semmoinen taito viedä asiat loppuun, ja että se ei ole niin kuin liikaa pelkästään niin kuin intuitiivisella tasolla se tekeminen. Ja sitten 4 stressisuunta on 2, niin sitten jotenkin on niin kuin hauska huomata, että sieltä tulee sitä sellaista samantyyppistä kuin 2 on se ulkopuolisen paineen niin kuin huomaaminen tavallaan, että alkaa niin kuin kiinnittää enemmän huomiota siitä, että no mitähän ne muut nyt musta ajattelee ja mun tekemisestä, että sillä on niin kuin iso merkitys. Ja sitten mä oon huomannut, niin kuin mun ystävä on 4, niin ei ratsastaja ihminen, niin hänellä tulee sitten silloin, kun hän on stressaantunut, niin kun hän tulee mun luokse, niin hänen on niin kuin pakko laittaa niin kuin tiskikonetta järjestykseen ja sitä tätä ja ja alkaa tehdä ja touhuumaan siellä. Ja sitten sanoin, että hei, anna olla, että sulla on 5 lasta kotona ja niin kuin täys hurdeli ja härdeli siellä. Että se on niin kuin hauskaa aina huomata, kun hän tulee käymään, että jos hän alkaa hirveänä touhuamaan, niin sitten mä tiedän, että aha, että nyt sillä on vähän stressi päällä. Ja sitten kun se on silleen lepposa oma itsensä, niin se tulee just tasan sinne pöydän niin kuin ääreen istumaan ja sitten juodaan teetä ja pelataan rummikupia ja höpötellään hölmöjä. Niin, nämä on niin kuin jänniä miten ne tulee ne tyyppipiirteet niin kuin siinä stressissä ja kasvusuunnassa selkeästi esille. Sitten 6, tämä luotettava kyseenalaistaja. 6 on parhaimmillaan mukava, luotettava, uskollinen, sitoutunut, tunnollinen, omistautunut luottoystävä. Huonona päivänä 6 saattaa olla tarpeettoman huolestunut, epäilevä ja varautunut. Ja 6 motivoi luottamus ja varmuus asioista. Ratsastajana mä oon huomannut, että 6 on tosi yritteliäs, tunnollinen, mutta sitten myöskin tässä näkyy semmoinen, että saattaa niinku kyseenalaistaa asioita ja haluaa varmistella asioita. No sitten hän on niinku ympäristöä ja tilanteita herkästi huomioiva, eli just se, että hän saattaa asiassa kannata koko ajan, että semmoinen niinku, 6, joka on ratsastanut tosi paljon, niin hän on jo niin kuin oppinut sen, että hän osaa pitää sen skannaamisen sellainen järkevällä tasolla, että se on semmoista niin kuin todella turvallista ja hyvää. Ja sitten taas, jos on niin kuin arka 6, joka ei ole vielä hirveän paljon ratsastanut, niin hän saattaa just skannata sillä silmällä, että apua, mitäköhän tapahtuu, ja apua, tuolta tulee nyt tommosia, ja voi kauheata, että nyt täällä tuulee, että tästä ei varmaan tule yhtään mitään, ja tälleen. Niin sillä on niin kuin iso merkitys sillä ratsastustasolla. Mutta sitten, eli 6 on vahvasti niin kuin ympäristöä ja tilanteita huomioiva ja huomaa niin kuin vaaratilanteet tai asioita, jotka saattaa aiheuttaa vaaratilanteita herkästi. Joten 6 osaa upeasti huomioida nämä turvallisuusseikat ratsastuksessa ja hevosen kanssa toimiessa. 6 on luotettava ja hän myös harjoittelee tehtäviä tunnollisesti treenien välisillä viikoilla. Ja tätä ei voi sanoa samaa niin kuin kaikista tyypeistä, että paljon mä näen sitä, että mä käyn vaikka kerran kuukaudessa jossain, niin on niin kuin paljon ihmisiä, että ne vaan huuhailee siinä sen väliajan 4 viikkoa. Ja kun mä tuun uudestaan, niin mä ajattelin, että no, niin kuin, ootko harjoitellut niitä asioita? Ai niin, en mä ollenkaan muistanut, että me nyt ollaan vaan menty pitkin pusikoita. Niin 6 on niin kuin se tunnollisuus tulee tässä esille, ihan niin kuin 2 ja 1, että ne sitten harjoittelee niitä oikeasti. Ja sitten, kun mä ponihakaa pyöritin sen 24 vuotta, niin mulla oli sitten 3 6 työntekijöinä. Niin siis se on ollut aivan mieletön se heidän huikea, kun heillä on niin kuin vahva ammattitaito ollut kaikilla, ammattipätevyys, niin se kuinka niin kuin turvallista
kuinka mä pystyin luottaa 100%. Siis heidän tunneille ei koskaan tapahtunut onnettomuuksia, ei ikinä tarvinnut soittaa ambulanssia, ei ollut niin kuin mitään semmoisia vaaratilanteita, että kuinka hienosti ne osas aina niin kuin ottaa huomioon ne kaikki vaaratilanteet ja sanoo jatkuvasti ihmisille, että älkää menkö niin lähelle toisiaan, pitäkää etäisyyksistä huolta ja tee sille ja tee tälle, että tallissa just huolehdittiin, että siellä ei saa olla levällään tavaroita, ettei sitten hevoset säiky niitä ja tunneilla mennään tunnollisesti niin kuin oikeaoppisesti selkään ja ollaan rivissä turvallisin välein ja tälleen, niin se on ollut huikeaa huomata. Ja sitten myöskin tämä mieletön lojaalisuus työnantajan kohtaan, aivan mieletöntä. Että vaikka niin kuin on ollut vaikeita aikoja, niin kutoset on jotenkin aina niin kuin osannut tavallaan olla niin kuin työpaikan niin sanotusti puolella ja vetää niin kuin yhtä köyttä. Ja sitten ratsastuksessa on ollut kiva huomata just tämä, niin kuin tämä hevonen tässä pelkää tätä estettä ja silti hyppää, niin tämä meidän yksi opettaja, hän on nyt jo niin kuin eläkkeellä, ja hän on voittanut monta Suomen mestaruutta niin kenttäratsastuksessa, joka on niin kuin kaikista vaikein laji ratsastuksessa. Sun pitää vetää niitä vaarallisia maastoesteitä ja sitten sä menet sen kouluradan ja esteradan. Ja hän on voittanut Suomen hevosella, niin kuin, en tiedä kuinka paljon mitaleita hänellä on kotona, niin sitten se on ihana, kun se aina sanoo, että hän on pelännyt aina ihan kuollakseen ja silti hän on vaan niin kuin mennyt. Ja se on ihan uskomatonta, että niin on käynyt. Ja mä oon itse opettanut tai niin kuin valmentanut häntä siitä saakka, kun mä tulin 19-vuotiaana Hollannista vuonna 1985, niin 85 vuodesta asti meillä on ollut niin kuin valmennussuhde. Ja mä oon ollut itse 9-vuotias, kun hän alkoi mua opettaa. Et se muuttui sitten, kun mä itse niin kun menin enemmän edelle sit loppujen lopuksi, kun mä kävin ulkomailla treenaamassa ja näin, niin me ollaan niin kuin kasvettu yhdessä ihmisinä ja valmentajina ja opettajina. Niin sitten se oli niin kuin hauska, kun se saattoi mulle sanoa, että Suski, mä haluan nyt hypätä kunnon kokoisia esteitä, että nosta nyt ylös nuo esteet. Sitten mä niin kuin tiedän, että hän on taitava ja hevonen oli tosi hyvä. Ja mä saatoin nostaa ne esteet sitten niin kuin 120 sentin korkeuteen. No sitten kun ne esteet oli siinä, sitten se katsoi, Herra Jumala, no jo isoja. Ootko se nyt ihan varma, että mä uskallan hypätä? No, ei, kauheita, no on kyllä ihan hirveän kokoisia. Sitten sille turpa kiinni teete ja ratsasta. Ja sitten se niin kuin kerää sen rohkeuden ja sitten se menee kuin tyhjää vaan. Ja tämä on huomannut niin kuin monilla kutosilla, että niillä saattaa just olla, että ne lähtee puhumaan ihan hirveän tämmöisiä, että eihän mä nyt ikinä selvitä tästä ja tästä ei tule yhtään mitään, voi kauheita ja voi hirveitä. Ja sitten kun sanoo, että no niin, nyt turpakin ja ratsasta, niin sitten ne niin kuin jostain kerää sen rohkeuden ja herra jestas, että ne saattaa tehdä ihan älyttömän hyvää niin kuin ratsastusta. Että sen on nähnyt eri ihmisillä useita kertoja. Ja kun sen kutosen niin kuin sen pelkoajattelun saa niin kuin silleen, että kutonen tavallaan tajuu, kun sehän on kutosen sokepiste, niin se on niin mieletön se edistyminen sitten, kun kutonen oppii niin kuin säätelee sitä, että se pelko ei johdakaan sitä enää sitä omaa elämää, että vaikka pelkää, niin tavallaan pelosta huolimatta niin kuin toimii ja tekee, niin aivan mieletöntä. No sitten tämä stressisuunta on 3, ja se näkyy ihan selvästi semmoisena kiireenä, ja pitää vähän niin kuin hosuen tehdä niitä asioita, ja silleen, että äkkiä. Ja sitten se ihana 9, kun tulee sieltä, kun sieltä tulee se semmoinen nuskamuikkunen esille, joka on tosi niin kuin rauhallinen, ja miten se näkyy siinä, että se pelko ei enää otakaan sitä valtaa, ja sitten pystyy niin kuin itse johtaa ja ratsastaa ja olemaan sitä siinä oman tilanteen herrana. No sitten tulee tämä 7, innostunut suunnittelija. 7 on parhaimmillaan eloisa, iloinen, idearikas, innostava, visionääri, optimistinen, monipuolinen. Huonona päivänä 7 saattaa olla levoton, keskittymiskyvytön, kärsimätön. 7 motivoi suunnittelu ja miellyttävät vaihtoehdot. No 7 on usein ratsastajana selkeästi positiivinen, ja hänellä on usein hymy kasvoilla ratsastuksessa. Positiivisen mielensä ansiosta hän tulee usein hyvin juttuun hevosten kanssa. 7 on ratsastajana yleensä innostunut ja kiinnostunut. 7 haluaa usein kokeilla erilaisia asioita, mitä hevosten kanssa voi tehdä. Hän on myös usein nopea oppimaan ja hänestä saa itse varman vaikutelman. Tämä on hauska huomata, että 7 on
helposti taipumusta ratsastaa vähän selkänotkolla. Ja se oli mullakin sellainen, mitä mä oon joutunut niin kuin työstämään vuosien varrella, että mä oon ratsastan selkä suorana, koska se voi olla, että tästä johtuen, niin mullahan on tullut nivelrikko mun lonkkiin jo. Mä oon ollut siis 5, kun mä oon alkanut ratsastaa, tai oikeastaan 4, ja sitten mä oon ollut 8-vuotias, kun mä oon kilpaillut jo ensimmäiset kansalliset, ja mä oon ollut 9-vuotias, kun mä voitin pikkuponien Suomen mestaruuskilpailut. Ja kun mä nyt katson 9-vuotiaat, niin mä oon niin kuin miettinyt, että ei ole todellista, että mä oon hypännyt metrinesteitä niin kuin siihen aikaan, että ratsastanut on niin kuin ihan järjettömät määrät, ja mä olin 33-vuotias, kun mä sain tekonivelen toiseen lonkkaan, ja nyt mä sain 1,5 vuotta sitten toiseen lonkkaan. Ja mä oon niin kuin miettinyt, että todennäköisesti osittain se, että silloin ei vielä ymmärretty niin hyvin niin kuin tästä anatomiasta ratsastuksessa. Sitten ei kauheasti niin kuin sanottu, että selkänotkolla ei kannata ratsastaa. Ja nyt mä oon niin kuin itse opettajana tosi tarkka siitä, että niin kuin hakee sitä, että ratsastaja ratsastaa suoralla selällä, koska kun se selkä on notkolla, niin se on niin kuin lukossa sinne notkoon suuntaan, jolloin se hakkaa niin kuin vasten sitä. Ei pysty menemään enempää. Niin sen takia, kun se selkä on suora, niin se pystyy joustamaan niin kuin eteen ja taakse. Ja kun ihminen istuu satulassa harjoitusravissa, niin se jousto on tosi tärkeä. Ja mä luulen, että mä oon vähän niin kuin hakannut sitä liikettä vasten, joka on sitten ehkä sitten ollut se, että se on syönyt niin kuin noita niveliä niin, että on tullut se nivelrikko sinne. No, tämä nyt on vaan mun kotiteoria, mutta myöskin niin jossain vaiheessa oli sellainen tyyli ratsastaa, että oltiin vähän selkänotkolla ja sitten nojattiin niin kuin taakse, että ylävartalo oli niin kuin luotiviivan takana. Ja silloin se jousto meni just silleen, että meni niin kuin väärään suuntaan. Tämä oli varsinkin 90-luvulla ihan niin kuin trendi. Niin siihen aikaan niin kuin 90-luvun ammattiratsastajilla tuli usein toi välilevyn pullistuma selkärangan sisäpuolelle. Tämäkin on minusta jotenkin niin käsittämätöntä, että tämä on niin kuin enneagrammien tämmöinenkin niin kuin jollain tavalla liitoksissa. Ja kun sen on niin kuin oppinut ymmärtää, niin sitä osaa selittää sille ratsastajalle, että miksi sun kannattaa istua selkä suorana, jotta se selkä pääsee joustaa sitten molempiin suuntiin pehmeästi. Ja silloin sitten ei tule sitä semmoista niin kuin hakkaavaa liikettä, joka rikkoo kehon. 7 niin tämä stressisuunta on 1. Ja mä tunnistan sen todella hyvin, että silloin kun mä itse kilpailin ja ratsastin paljon, niin jos mä olin stressaantunut, niin musta tuli sellainen niin kuin pilkuviilaa ja niin kuin, mä aloin vaatia hevosilta niin kuin ehkä liikaa helposti. Ja sitten taas, kun otti sen niin kuin 5 kasvusuunnan käyttöön ja kun oli semmoinen aika, niin mä olin ihan niin kuin pitelemätön kilparatsastajana. Mulla oli mieletön keskittymiskyky ja mä pystyin ratsastamaan, mä niin kuin olin tosi taitava. Ja mä kävin tosi paljon niin kuin eri valmentajien, maailman huippujen tunneilla ihan jäätävät määrät. Ja tämäkin on ihan tyypillistä 7, että aina mukana kaikessa. Niin se oli myös mulle silleen, että mulla oli se henkilökohtainen valmentaja. Ja sen lisäksi mä kävin niin kuin paljon muiden valmennuksissa, mikä on ollut hillitön rikkaus. Että mähän on saanut ihan jäätävät määrät niin kuin tietoa ympäri maailmaa just sen takia, kun Suomeen on tullut huippuvalmentajia maailmalta ja mä olen ollut niin innostunut ja kiinnostunut, että kaikkeen on osallistunut. Niin sieltä on aina pystynyt nappaa sit niitä niin kuin toimivia ja hyviä keinoja. Ja sitten niin tavallaan se vitosuus on tullut myös, että on voittanut niin kuin isoja kilpailuja, vaikka on niin kuin välillä ollut tosi vaikea esimerkiksi niin kuin hevonen ratsastaa, niin sitä on niin kuin osannut jotenkin keskittyä ihan sikahyvin. Niin se on ollut jotenkin hauskaa, koska sitten kun mä tajusin, että mä oon 7 jossain silloin, kun alkoi ymmärtää enneagrammista jotain, mä luulin alkuun, että mä oon 2, niin sitten mä niin kuin näin itsessäni vaan niitä 7 huonoja puolia. Ja olin ihan silleen, että ai kauhea, kun mä häpeitten, että on ihan hirveetä, että mä oon ihan kauhea tämmöinen söhelö ja höselö ja blää blää blää. Kun ne sitten jossain vaiheessa niin kun alkoi näkemään sen, että herra jästä, mitä asioita on saanut niin kuin itse aikaiseksi ja kuinka idearikas sitä on niin kuin ihmisenä ollut ja vienyt niin kuin hevosurheilua eteenpäin monilla saroilla ja kehittänyt uusia juttuja hevosmaailmaa ihan jäätävät määrät ja sitten jopa saanut vietyä niitä eteenpäin, että kun siellä on se vitosuus, joka pystyy kasvusuuntana niin kuin vaikuttaa siihen. Ja tavallaan tämä Mindriders, että on niin kuin luonut tämmöisen, mitä ei varmaan vielä maailmalla ole, niin saa olla niin kuin silleen ihan ylpeä itsestään
Ja nämä on niin semmoisia asioita, mitä harvoin tulee niin sanottua ääneen. Että mä luulen, että seiskat on niin vahvasti jotenkin tekee innolla niin paljon asioita, että mä huomaan, että hyvin, hyvin harvoin niin pysähtyy miettimään, mitä kaikkea oikeasti on saanut aikaiseksi ja kuinka paljon on niin kuin, vienyt eri saroilla asioita eteenpäin. Ja sitten yhtä lailla, kun Seiskalla on se haaste, että Seiska innostuu monista asioista, niin on myöskin paljon asioita, jotka on jäänyt kesken. Ja sitten Enneagrammi on niin kuin auttanut mua ymmärtää sen, että mä vien niitä asioita oikeasti loppuun, että mä en vaan niin kuin aina suunnittele ja sitten ei saa niitä niin kuin vietyä eteenpäin. Niin sekin on ollut hirveän hyvä oppi. No sitten se pitää vielä sanoa, että mä itse tykkään temperamenttisesta kuumista hevosista, ja mä oon joutunut, niin kun mä oon tykännyt mennä niillä, niin mä oon joutunut todella paljon oppimaan niiltä, rauhoittaa niin oma energia ja hidastaa niin koko mun keho ja mieli ja niin kaikki, että mä pystyn toimimaan niiden kanssa, että mä saisin ne hevoset rauhallisemmiksi. Ja sitten taas mulla on ollut aina hillitön taito niin kuin innostaa semmoisia laiskoja, felegmaattisia hevosia ja saada ne niin kuin sellainen hyvän tuulisesti niin toimimaan. Niin aika hyviä vahvuuksia tavallaan ollut nekin, mutta mä luulen, että kun 4-vuotiaasta saakka on niin kuin tavallaan hevosten kanssa pelannut, niin väkisinkin siinä niin kuin oppii semmoiseksi kameleonteksi, että pystyy sitten niin kuin muuntaa sitä omaa tavallaan hyödyntää 9 eri enneagrammityyppiä. Niin hevoset on kyllä hillitön rikkaus ja opettaa meitä kyllä ihan hurjan paljon. No sitten on 8, vahva vaikuttaja. 8 on parhaimmillaan vahva, rohkea, rehellinen, päättäväinen, suojelevainen, suurisydäminen ja oikeudenmukainen. Huonona päivänä 8 saattaa olla määräilevä, pelottava ja riidanhaluinen. 8 motivoivat vastuu ja johtavassa roolissa oleminen. 8 on ratsastajana yleensä erittäin motivoitunut, hän on hyvä keskittymään ja 8 on tosi vahva tämä päämäärätietoisuus. 8 istunta on usein semmoinen jämäkkä ja hän osaa istua hevosen selässä aika sille hallitsevan napakasti. 8 on usein semmoinen tietty jämäkkyys ja luontainen johtajuus hevosen kanssa. Ja silloin kun hevosella ja 8 niin kuin synkkaa yhteen, niin se on semmoinen upea yhteen sulautuva niin kuin paritanssi. 8 on luontaista suurisydämisyyttä hevosia kohtaa, ja he ovat usein hyviä kavereita. Mun eksä oli 8 ja mä olin aina ihan mustasukkainen, kun se vaan helli ja halli niitä hevosia, ja mä olin aina jotain pelkkää, mitä lienee. Että niin minuun ei osoitettu sitä rakkautta, mutta kaikki kissat oli sylissä ja niitä rapsuteltiin ja koiria rapsuteltiin ja hevosia, mutta sitten kun mä olin vaan se nainen, niin se oli vaan niin kuin, että pyh, hauska huomata. Mä saatoin olla melkein mustasukkainen hevoselle. 8 on tosiaan niin kuin sitä luontaista suurisydämyisyyttä. Ja mä oon muuten kuullut mun ystäviltä, jotka on käynyt näitä koulutuksia, että ne sanoo ihan samaa, että no mitä sitä puoliso on nyt niin kuin huomioimaan, että ne eläimet on niin kuin se ihana juttu, että ilmeisesti muutkin 8 on vähän samantyyppisiä. No tässä vielä tulee uudelleen, että 8 istuu usein jämäkästi ja tiiviisti hevosen ympärillä. Mutta sitten se, mikä on niin kuin mielenkiintoista, on tämä, että 8 on tosi vahva energia. Ja sitten jos 8 käyttää niin kuin sitä voimaa negatiivisesti, niin se voi oikeasti vaikuttaa hevoseen tosi paljon niin kuin hevosen persoonasta riippuvalla tavalla. Että jos 8 ei tunnista sitä omaa niin kuin vahvaa energiaa, niin arka hevonen pelkää, ja sitten semmoinen 8-mainen hevonen, niin siellä on sitten 2 8, jotka hakkaa päätä yhteen. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että siinä tilanteessa usein käy niin, että se on se hevonen, joka on se voittaja. Ja hevoset usein niin kuin kouluttaa 8 vähän siihen, että 8 joutuu niin kuin miettimään sitä asiaa, että ne ei voi niin kuin kovalla vastata kovaan. Koska 8 energia on niin vahva, että se provosoi sen hevosenkin semmoista niin kuin negatiivista käyttäytymistä tosi herkästi. Ja mä näin sen myöskin niin kuin mun eksän kanssa, kun syystä tai toisesta niin se ei tykännyt mun hevosesta yhtään. Ja sitten
ne ei tullut yhtään toimeen keskenään. Se oli aivan käsittämätöntä. Mun hevonen niin kuin pelkäsi sitä, se alkoi hikoilemaan, kun se tuli talliin. Joskus se joutui sitä niin kuin pitää, kun tuli kengittäjä, kun se tuli se hevonen mulle 6-vuotiaana niin vasta ruunattuna, niin se oli aika jääräpäinen se hevonen, aika kova ja vähän vaikea. Niin sitten sitä oli oikeasti tosi vaikea kengittää, mutta mä niin kuin tiesin, että se oli kuitenkin aika herkkä se hevonen. Niin kerran kun mä tulin niin kuin vähän myöhässä, niin sitten se oli joutunut auttaa sitä kengittäjää, että se oli sitä hevosta siinä pidellyt, niin se oli aivan hiessä se hevonen, ja sillä oli silmät niin kuin suurena, ja sitten mä olin ihan, että messä pois, että mä jatkan tästä. Niin se oli vaan jo pelkästään se sen miehen niin kuin energia, mikä vaikutti siihen, ja sitten kun mä tulin niin kuin siihen rauhoittavana energiana, niin se alkoi rentoutua se hevonen, ja se tilanne muuttui. Ja niin kuin kasit saattaa joskus tavallaan niin kuin yrittää toimia voimalla voimaa vastaan. Ja siitä on moni kasi mulle sanonut, että kun mä en ymmärrä mun niin kuin vihaa, että kun mä rakastan hevosia, niin sit mulla tulee vahva niin kuin viha sitä hevosta kohtaan. Että miten mä voin niin kuin, muuttaa sitä mun suhtautumista. Niin sitten mä oon yrittänyt sanoa, että no kuule, että kyllä se loppujen lopuksi se hevonen se muuttaa jossain vaiheessa, että sen niin kuin tavallaan oppii sitten käytännön kautta, että se ei vaan toimi. Mutta onhan se hienompaa, kun alkaa oppia sen niin kuin, sit silleen, että sitä ei tarvitse kantapään kautta oppia. Mulla oli tässä just muutama viikko sitten luento, missä me käytiin nämä enneagrammityypit läpi, ja siinä oli ei 8-tyyppinen ihminen ollenkaan, niin hän sanoi, että hän on 8-tyypiltä, mutta se ei ollut niin kuin hahmotukseltaan ihan sellainen, mutta sitten kun se alkoi niinku puhumaan sen haasteista, niin mä olin ihan silleen, että no juu, se on kyllä ihan täys 8. Ja sitten se sanoi, että kun ei siitä ratsastuksesta tule yhtään, se on herkkä tamma. Ja sanoi, että se tamma vaan potkii hänelle, pistää korvat niskaan, ei suostu liikkua eikä mitään. No me mentiin pitää sitä tuntia, niin mä sanoin sille monta juttua, niin kuin, että mitä sen kannattaa niin kuin varoa, että mitä se ei saa tehdä, että kun sen energia on niin vahva sen hevosen kanssa. Ja se osasi sen niin kuin muuttaa, ja se sai sen hevosen meneen korvat hörössä niin kuin tosi mielellä ja helposti. Se ei pystynyt toista laukkaa nostaa juurikaan ollenkaan, niin se hevonen nosti sen laukankin kuin tyhjää, vaan no, mä en tiennyt niistä niin kuin haasteista, mutta jälkeenpäin se hevosen omistaja soitti mulle ja sanoi, että niin kuin napsahti niin uskomattomia asioita kohdalleen sen päivän aikana, että se ei ole koskaan saanut sitä hevosta liikkua noin hyvin ja helposti. Ja sitten, että se oli aivan haltioissaan siitä, että se oppi niin kuin tajuamaan, että kuinka iso vaikutus sillä omalla energialla oli siihen hevoseen. Ja kuinka paljon sen pitää itse tehdä töitä niin kuin siitä, että se ei saa heittäytyä semmoiseksi niin kuin negatiiviseksi se hevosen kanssa. Niin taas niin kuin jotenkin semmoinen hillitön osoitus siitä, että kuinka iso työkalu enneagrammi meille oikeasti on. Ja että sä pystyt niin kuin 1 tunnissa saamaan aikaiseksi niin valtavia muutoksia ihmisessä. Ja sitten se sanoi, että hän kyllä huomaa tämän saman niin kuin, työpaikallakin. Ja sitten tuli sellainen tunne, että hän niin kuin vahvasti haluaa lähteä niin kuin muuttaa sitä omaa energiaa, jotta hän voisi itsekin paremmin. 8 stressisuunta on 5 ja kasvusuunta 2, ja se näkyy myös, että 8 haluaa niin kuin vetäytyä omiin oloihin ja tavallaan sulkee vähän muuta maailmaa niin kuin pois. Ja mun mielestä 8 tämmöinen niin kuin stressikäyttäytyminen on meistä kaikista tyypeistä aivan kaikista paras, koska se 8 menee niin kuin miettimään, että mitä mun pitää oikeasti muuttaa nyt mun elämässä, että niin kuin asiat lähtisivät taas sujumaan ja niin kuin tulisi paremmin ja näin. Ja sen mä oon niin kuin nähnyt monet kerrat, ja se on ollut jotenkin ihan huikeata katsottavaa. Ja 8 oikeasti pystyy tekemään sen muutoksen. No sitten se 2 kasvusuunta, niin sehän on ihan huikea, kun se 8 sydän on niin iso, ja se rakastaa niin voimakkaasti sitten kuitenkin, vaikka se on siellä piilossa. Niin sitten kun sieltä alkaa tulla sitä 2, niin aivan mieletön. Ja myöskin niin kuin talliyrittäjänä, niin monet 8 on niin kuin sellaisia turvallisia ja luotettavia, ja niillä on niin kuin se lauma, ja ne osaa johtaa, ja 8 tallissa on niin kuin turvallista ja hyvä olla. Et se on myös, sen mä oon nähnyt. No sitten tulee ihana 9, sopeutuva rauharakentaja. 9 on parhaimmillaan sopuisa, hyväksyvä, rauhallinen, kärsivällinen, ymmärtäväinen, tasapainoinen, diplomaattinen. Huonona päivänä 9 saattaa olla saamaton, poissa oleva ja jääräpäinen. 9 motivoi rauhallinen ilmapiiri ja sopuisa yhteistyö. No, 9 on usein ratsastajana tosi hyvin mukautuva ja rauhallinen. Hänelle on tärkeää, että hevonen nauttii ja voi hyvin. Usein 9 sopii haasteellisemmatkin hevoset just tämän oman rauhallisuuden ansiosta.
Tämä Ysin käsittämättömän pitkä pinna on todellinen valttikortti hevosten kanssa, mutta Ysillä on tärkeää muistaa kuitenkin, että se on hän, jonka kannattaa olla, niin kuin, toimia johtajana siinä sen hevosen kanssa, koska se voi muuten se hevonen olla vaarallinen. Et Ysi saattaa joskus olla liiankin tällainen niin kuin diplomaattinen, jolloin se hevonen voi ottaa vähän ylivaltaa. Ja sitten taas niin kuin ratsastuksessa mä oon nähnyt, että toisinaan Ysi ookailee siellä hevosen selässä, ratsastaa vähän roikkuvalla ohjalla ja menee tosi mielellään niin kuin omalla mukavuusalueella, jotta hevosella olisi hyvä olla. Ja mä tein enneagrammi-päättötyön aiheesta niin kuin eri tyypit ja pelko, että miten niin kuin pelko näkyy ratsastuksessa eri tyypeissä, tai miten ne kokee sen. Niin mä en ikinä ollut tätä ajatellut, mutta Ysi kaikki sano, ei meitä silleen pelota, mutta mua pelottaa se, että mä satutan hevosta. Ja sitten niin mä aina ihmettelin, että kun Ysit ei niin kuin suostu ottaa ohjia silleen niin kuin lyhyeksi, ja sitten ne ei suostu niin kuin aktivoimaan hevosta. Et jos on vähän semmoinen hidas ja flegmaattinen hevonen, niin sitten se mennä löntystelee vaan, ja Ysi ei tee siellä mitään. Se on vaan niin kuin puolilöysillä ohjilla ookailee kyydissä. Ja mä oon meinannut niin kuin repiä pelihousuni, että pistä se hevonen nyt liikkumaan, että kyllä sillä pitää olla se energia siinä liikkeessä. Niin sitten tämä oli taas uusi hyvä oppi, että ensinnäkin Ysi, sitä enemmän Ysiä patistaa, niin sen enempi Ysi katsoo sille hitaasti, että ihan kuule omassa mielessäsi vaan teet. Ysi ei patistuksesta toimi. Ysi pitää saada toimimaan niin, että hän itse ymmärtää selkeästi, miksi mitäkin tehdään. Ja tämä oli hirveän hyvä, kun mä opin ymmärtää, että Ysi pelkää satuttavansa hevosta. Niin sitten mä aloin niin kuin kertoa Ysille, että mieti näitä opetushevosia. Että jos jokainen ratsastaja ratsastaa vähän roikkuvalla ohjalla, pikkasen alitempoa, niin se hevonen ei käytä lihaksia silloin liikkuessaan, vaan se kulkee nivelten varassa. Ja jos se kulkee 2 tuntia päivässä pelkästään nivelten varassa, että se ei käytä lihaksia, niin se ei kestä sitä. Sillä tulee nivelrikkoa ja sillä tulee niveltulehduksia ja se lihaksisto surkastuu ja loppujen lopuksi ei jaksa kohta kantaa ihmistä, no vähän karrikoidusti. Ja sitten kun mä opin tämän selittää, että hevosen täytyy liikkua niin, että se kantaa itseä ja se käyttää lihaksiaan. Ihan niin kuin me ihmisetkin, kun me nostetaan jotain, niin meidän pitää olla keskivartalo käytössä tai muuten me rikotaan meidän selkä. Niin nämä on ollut sellaisia oivalluksia, että sitten kun niille tulee silleen, että ai jaa, että se voi mennä rikki, kun mä menen näin, niin sitten ne alkaa toimia ja ottaa sen haltuun sen ihan eri tavalla sen ratsastuksen. Ja se on huikeaa ratsastuksessa nähdä, kun Ysi ottaa tuon kolmosuuden itsessään käyttöön, kun sieltä lähtee se pyörä pyörimään ja sieltä tulee se vahva kasvusuunta ja se semmoinen energia ja kuinka taitavasti se Ysi pystyy tekemään. Ja sitten kun se Ysin mieli on niin hyvä, kun se on niin rauhallinen ja se on niin hyväksyvä ja se hyväksyy kaikki hevoset semmoisina kuin ne on, niin se on aivan huikea. Ja stressisuunta näkyy siinä kutosuudessa, että sieltä tulee sitten semmoista niin kuin pelkoajattelua saattaa stressissä tulla esille tai sitten semmoista niin kuin yliajattelua ja sisäistä puhetta, joka voi olla vaikka negatiivista, niin sekin sitten näkyy. Tämä oli pitkä litania. Oikein kunnon maratoni. Pääsitte tällainen hevosmaailmaan. Toivottavasti ette ole pitkästyneet kuoliaaksi siellä. Ei todellakaan. Tämä oli ihan mahtavaa. Mutta sä oot kato ratsastaja, niin se on eri juttu. Ei, kyllä se meni tämmöisellekin, joka ei ratsasta, niin aivan todella mielenkiintoista. Että ne niin hyviä pointteja ja sitten kun vielä tämä osaa vetää takaisin ihmisiin. Että mä ainakin niin kuin opin hirveän paljon. Tosi mielenkiintoista, hyvä Suski. Kiitos Auli, kiitos. Kunnia kuulla. Itse niin kuin huomannut sen, että kuinka iso merkitys noilla terveyden tasoilla on.